Yes. Tervetuloa mukaan yrittäjien paneelikeskusteluun. Mun nimi on Essi ja mä työskentelen tämän lukuvuoden Y-kampuksen työryhmässä nimeltä Growth Hackers. Ja meidän tavoitteena on yrittäjyydestä kertomisen lisäksi siihen kannustaminen ja ylipäänsä itsensä kehittämiseen rohkaiseminen. Nyt järjestämme nuorten yrittäjien paneelikeskustelun, jossa pääsemme aitojen yrittäjätarinoiden sekä yleisön esittämien kysymysten kautta kuulemaan 5 erilaisen yrittäjän matkasta. Paneelikeskustelusta on tulossa koosteita ja tallenne, mikäli et ehdi seuraamaan koko keskustelua tai tulee jotain taukoja. Me voitaisiin nyt aloittaa pienellä kierroksella, jossa jokainen yrittäjä voisi pikaisesti esitellä itsensä, kuka on, mitä yritys tekee, koska on aloittanut. Tässä vaiheessa ei tarvitse mennä sen syvemmälle, vaan päästään sinne sitten itse kysymyksissä. Ja sieltä voidaan aloittaa Sofiasta. Kiitos. Mä oon siis Sofia Lind ja mä oon auktorisoitu seksuaalikasvattaja ja luokanopettaja. Ja yritykseni on Tasaseks ja sen keskiössä on seksuaalikasvatuksen kehittäminen. Ja olen aloittanut Tasaseksin kanssa 2019 siinä kesällä. Ja Sonja Aalto, työskentelen Tilako-tiimissä, teemme tila- ja sisustussuunnittelua yrityksille. Ja meitä on 3 hengen porukka, jotka kaikki on itsenäisiä toiminimiyrittäjiä, mutta sitten Tilako on niin kuin meidän tiimi, markkinointitiimi. Mä oon ollut yrittäjänä nyt 2,5 vuotta ja sitten osa Tilakoa 2 vuotta. Kiitos. Mulla on tämmönen headsetti. Oinosen Heikki, Koju Film Company Oy on meidän yrityksen nimi. Ja Koju on luova videotuotantoyhtiö. Ja 8 vuotta olen ollut nyt yrittäjänä, ja eli 2012 aloittanut siis. Mun nimi on Mikko Malinen ja mun firma on nimeltään markkinointitoimisto Trail, joka on tällainen mun yhden miehen markkinointiputiikki. Teen kaiken näköistä videokuvausta, valokuvausta, nettisivuja, printtejä, yritysilmeitä ja kaikkea mahdollista. Ja kohderyhmänä on erityisesti pienet yritykset, yksityisyrittäjät, yhteisöt, tällaiset, ja pääsessä paikallisille toimijoille teen näitä. Ja aloitin viime vuoden elokuussa, eli tässä on nyt kohta 1,5 vuotta takana. Mä olen Lehtosen Emmiina. Ja mulla on Recipe Creator Emmiina Lehtonen toiminimiyritys ja teen elintarvikeyrityksille reseptejä. Ja mä olen nyt 2 vuotta sivutoimisena yrittäjänä toiminut ja tänä kesänä siirtynyt ihan täyspäiväiseen yrittäjyyteen. Loistavaa. Kiitos kaikille, että olette paikalla. Mulla olisi vielä yksi kysymys, joka mennään tälleen ringissä Sofiasta aloittaen, ja sen jälkeen päästään sitten meidän kategorioihin ja sitten erilaisiin kysymyksiin ja vähän rennomman keskustelun pariin. Eli nyt voisitte kaikki vielä vuorotellen kertoa, että miksi olet valinnut yrittäjyyden? Mikä on sellainen tai oli sellainen käännekohta, että näin pääsi käymään, että susta tuli yrittäjä? Joo, mä itse tällä hetkellä en ole päätoimisesti yrittäjä, vaan olen myöskin palkkatöissä 4 päivää viikossa ja 1 päivän viikosta niin pääasiassa teen yritykseeni liittyviä asioita, mutta kysymykseesi palatakseni niin. Opettajan työssä ei ole ihan hirveästi mahdollisuuksia poiketa siitä tavallaan, mikä on niin kuin se perustyö. Ja mä koko ajan koin jotenkin sellaista, että mulla olisi jotain annettavaa ehkä siihen seksuaalikasvatukseen, mitä mä en sitten kuitenkaan pystynyt tekemään siinä mun perustyössä. Ja sitten erinäisten vaiheiden jälkeen olin ollut siinä lasten kanssa kotona ja mietiskellyt vähän, että mihin mä oikeastaan haluaisin keskittyä. Niin sitten löysin hyviä tyyppejä tähän kanssani tekemään tätä juttua, niin sitten rohkaistuin ja olin sitten kokonaisen vuoden, niin kuin viime vuoden ajan päätoimisesti yrittäjänä, ja nyt sitten erinäisistä koronasysteemeistä ja muista johtuen nyt taas palkkatöissä tämän ohella.
Joo, mä oon ollut ehkä aina ikään kuin liian hyvä palkkatyöntekijä. Mä oon tehnyt aina niin kuin, että mä teen täysillä. Silloin kun mä teen, niin mä teen. Ja ne yritykset, joissa sais ikään kuin tarpeeksi kiitosta siitä, että teet täysillä, niin ne on valitettavan harvassa. Joten se on ehkä ollut silleen ihan niistä ekoista kesätyöpaikoista saakka jo siellä jossain lymyämässä, että mun kannattaisi kyllä ennemmin tehdä itselleni. Ja sitten se myöskin äitiysloman aikana tuli se viimeinen tikki, että ei, kyllä nyt jos koskaan on se hetki, että mä lähden tekemään tätä juttua ja sitten vähän niin kuin vaan tavallaan uudelleen suuntasin sitä osaamista, mikä mulla jo oli ja lähdin sitten sitä kohti. Ja en ole kyllä edes vaikeimpina päivinä niin kuin puoltakaan tuntia katunut päätöstä. Joo, mä mietin, niin kuin tulee sellainen pieni historiikki väkisin mieleen, jos haluaa lähteä pohjustaan. Mä siis tapasin nykyisen yhtiökumppani, kenen kanssa ollaan yrittäjänä tuossa Kojufilm Companyssa, niin Matiaksen niin tuolla Voijomaan opiston elokuva TV-linjalla 2009. Eli tämmöinen niin opistotyyppinen setti oli silloin tuossa Ylöjärvellä, nykyään taitaa olla tuolla Tampereen yliopiston tiloissa tuossa keskustassa. Ja tosiaan siellä elokuva TV-linjalla oltiin kämppiksi ja sattuneesta syystä itse olin kavereiden kanssa semmoisella Turkin lomareissulla tullut viikon sinne myöhässä kouluun. Ja siellä oli jo asuntolat oli jaettu, se on niin kuin asuntolassa asuttiin. Ja joutui niin kuin aloittamaan, olin kysynyt, että voiko aloittaa viikon myöhässä sen koulun. Ja sitten toi silloinen Matiasta vielä tuntenut. Matias oli sitten muuten vaan, Matias tuli Vantaalta, niin mä en tiedä, se oli vaan niin kuin eksyksissä sen viikon ollut sitten muuten. Ja siellä oli sitten niin kuin asuntolan viimeinen asuntolakämppä, missä oli avaimet, vaan annettiin, niin kuin, että tässä on nämä jäljellä olevat avaimet oikeastaan sitten käteen. Sitten morjesta, mä oon Heikki, moi, mä oon Matias. Siitä sitten niin kuin vuosi asuttiin siinä samassa asuntolassa, ja siellä koulussahan tehdään hyvin käytännönläheisesti audiovisuaalisia töitä musiikkivideoista, niin kuin mainoksiin ja lyhytelokuviin ja harjoitellaan tavallaan sitä maailmaa, niin siellä varmaan niin kuin ekan kerran Matiaksen kanssa juteltiin sitä, että mitenköhän tällä alalla nyt, kun oltiin sinne hakeuduttu erinäköisten vaiheiden kautta opiskelemaan sitä alaa, että mitenkä tällä alalla voi niin kuin työllistyä ylipäätään. Ja se yrittäjyys nousi niin kuin semmoisena kaukaisena vaihtoehtona silloin oikeastaan jo esiin, että se voisi olla yksi ajatus, mutta ei se niinku tuntunut kovin konkreettiselta silloin 2009. Sieltä se niinku lähti niinku liikenteeseen. Et myöhemmin sitten ammattikorkeakoulu aikana meillä oli semmoinen innovaatiokuukausi koulussa ja se vahvisti sitä ja löytyi sopiva porukka ja perustettiin sitten 2012 se yritys. Eli se niinku vaati semmoisen kolmen vuoden kypsyttelyn joo, ja sitten vielä sen, että kun tämä ala on vähän sellainen, että niitä polkuja on monia, mitenkä pitkin voi niinku lähteä, että mekin oltiin toimittu sitten freelancerina muutamissa tuotannoissa ja tuli käytyä koulun kautta harjoittelussa niinku elokuvatuotannossa sitten assistenttiroolissa ja näin, että vähän sitten harkittiin sitä, että mikä voisi olla semmoinen, että mitä pitkin lähtee etenee ja se vaan sitten tuntui niinku realistiselta, että perustetaan se oma yritys. Ihan perse edellä puuhua me mentiin aluksi siinä tietenkin, mutta niinhän se kuuluu mennäkin. No, mä koen ehkä, että mulla jossain määrin ollut koko ajan sellainen jonkinnäköinen niin kuin tavoite siihen yrittäjyyteen. Ja niin kuin kaikessa yksinkertaisuudessaan mulle ehkä se suurin syy on se, että mun on jotenkin kauhean vaikea motivoitua niin kuin palkkatyöntekijänä olemaan niin kuin jollain muulla töissä. Osittain sen takia, mitä Sonja just sanoi, että tavallaan teet sä sen työssä periaatteessa miten tahansa, niin aika usein se niinku kiitos ja palkki on aika sama. Et siellä on niinku helppo tavallaan vetää vähän sinne päin ja kuitenkin se on ihan ok yleensä monissa paikoissa. Niin sitten taas toiseksi jotenkin, kyllä mua on kiehtonut sellainen tietynlainen vapaus tehdä niitä asioita niinku omalla tavallaan ja sen takia mä varmaan tällä hetkellä yritänkin yksin.
ja se on sopinut mulle tosi hienosti. Ja itsehän niin kuin hyppäsin aika pitkälti niin kuin viimeisimmästä palkkaduunista niin tähän omaan yritykseen niin kuin aika vastaaviin, tavallaan vastaavaan työnkuvaan, mitä tein siellä töissä. Nyt se oli sikäli aika luontevaa, että mä ehkä odotin vaan sellaista jonkinlaista hetkeä, milloin mä koen, että mä oon jotenkin riittävän itsevarma ja koen, että mulla on riittävät sellaiset niin kuin ihan konkreettiset taidot siihen oman yrityksen pyörittämiseen ja kokemus tavallaan siitä, että nyt mä pystyn riittävän niin kuin laajalle porukalle tarjoamaan palveluita, että mä pystyn oikeasti tekemään sen tarvittavan liikevaihdon niin kuin omaan paikkaani. No, mulla on pitkään toiminut ihan kokkina ja parisen vuotta sitten osallistuin nuorikokkikilpailuihin, joissa tuli sitten menestystä Suomen mestaruus ja sitten maailmanmestaruuden kolmas palkinto. Niin sitä kautta sitten Noblessa-keittiöt osasivat ottaa muuhun yhteyttä ja pyysi, että alkaisin tekemään heille sisältöä someen blogitekstien ja reseptien muodossa. Ja sen takia me niinku perustin tämän toiminimiyrityksen, että mulla ei silloin ollut mitään sen ihmeellisempää ideaa. Et ihan vaan sen takia, että he pyysivät, niin halusin lähteä mukaan. Ja sitä pyöritin sitten töiden ohella. Ja nyt sitten tänä keväänä korona oli hyvin vahvasti syy siihen, että miksi mä nyt olen päätoiminen yrittäjä. Että tulin Uuden-Seelannin reissulta Suomeen helmikuussa. Ja sitten se oli aika hyvin siinä keskellä koronakriisiä. Että kun ei ollut työpaikkaa ja ravintolat on kiinni, niin vähän mietin, että mitä mä nyt voin alkaa tekemään. Ja tosi paljon yritin miettiä niin kuin sen elintarvikepuolen kautta, mutta noi kaikki säännökset on niin vaikeita sit toteuttaa, kun ei ole semmoisia kunnon tiloja. Niin sit jossain vaiheessa mulla kesti yllättävän kauan niin kuin keksiä, että mähän voi lähteä niin kuin tätä kehittämään, mitä mä nyt jo teen. Mut että siinä sit, ja tää on semmoinen aika varma mun mielestä tässä hetkessä, että nyt jos mä olisin jotain ravintoloihin liittyvää tekisin, niin nyt olisi taas uudet rajoitukset ja näin, niin tähän ei silleen niin pahasti se korona vaikuta. Niin tuntui semmoiselta aika varmalta ja vähän riskiseltä lähteä yrittämään. Kiitos vastauksista kaikille. Tosi hyviä ja mielenkiintoisen olosia on teidän tarinat. Saadaan varmaan niistä kuulla lisää tämän illan aikana. Ja meillä on tosiaan kysymyksistä 4 eri kategoriaa. Ja me järjestettiin tänään sellainen tosi virallinen tutkimus tuolla Instagram-storeissa, että millä aloitettaisiin. Ja varmaan meidän huimat ehkä 12 vastaajaa niin äänestivät sen puolesta, että aloitetaan keskustelu yrittäjyyden hyvistä puolista. Ja mulla on useampi kysymys täällä siihen liittyen, mutta aloitetaan ensin tämmöisellä, en tiedä onko tämä helppo vai nimenomaan ei, mutta mitä sinä pidät onnistumisena? Et onko se raha, joka se onnistumisen määrää vai onko siinä jotain muutakin? Mikä määrittelee onnistumisen? No itselle ainakin se tärkeä se palaute, mitä saa yrityksiltä, että jos on onnistunut heitä auttamaan jollain tapaa ja tuomaan heille jotain lisää, mutta myös sitten ne kuluttajien mielipiteet, että mä itse pyöritän myös niinku omaa somea, jossa jaan noita reseptejä, niin se on niinku se, mä konkreettisesti näen, että mitä se tuo heille ja mitä heillä on niinku sanottavaa näihin mun töihin, koska se on kuitenkin se tavallaan se lopullinen käyttäjä sille reseptille. Ehkä onnistumisen kokemus vaihtelee ihan täysin päivästä. Joskus mulle riittää se, että mä oon vaan itse tosi tyytyväinen tai tosi liekeissä jostain, että tästä tulee niin upea. Ja sitten taas toisena päivänä oikeasti kaipaa, että se vahvistus tavallaan sille omalle fiilikselle tulee just siltä asiakkaalta tai siltä loppukäyttäjältä. Tai, se riippuu ehkä omasta tunnetilasta. Joskus se onnistuminen voi tulla ihan tosi pienestä. Tai joskus siitä, että hei, tää lasku on maksettu ja siinä on rahaa. Ja sitten taas joskus niin kuin oikeasti ihan se semmoinen virallinen kiitos asiakkaalta. Joo, ja sitten jos miettii vähän isommassa kuvassa, että miten voi kokea onnistuneensa ylipäätään yrittäjänä, niin se on mun mielestä kaikista tosi keskeinen homma on se, että on ne
omat tavoitteet niin kuin asetettuna etukäteen, että tavallaan, että vaikka jos mistä tavoitteena olisi, että onko mä tienannut 80 tonnia vuodessa, niin en. Mä olisin epäonnistunut sen tavoitteen tavallaan niin kuin täyttämisessä, mutta se ei ollut mun tavoite missään vaiheessa. Et mun mielestä on tosi tärkeää, että on tavallaan semmoiset konkreettiset tavoitteet tiedossa siinä vaiheessa, kun aloittaa sitä yritystä. Mä voin vielä lisätä tuohon, että mä itse olen jotenkin suhtautunut niihin tavoitteisiin sillä lailla, että mä oon asettanut itselleni aika paljon sellaisia tavoitteita, missä mä en tavallaan voi niinku epäonnistua. Että mä tiedän, että jos mä tiedän, että mä teen sen verran hyvää työtä siinä, mitä mä teen, että jos mä saan sen yhdellekin ihmiselle, jos mä saan yhdenkin vaikka lapsen tavoitettua vaikka meidän peleillä, mitä kautta joku ihan pieni hetki voi olla jollain, että se lukee jostain meidän pelikortista, että jollain muullakin on tämä sama juttu kuin mulla, niin mä oon onnistunut. Mä en ansainnut sillä todennäköisesti niin kuin yhtäkään senttiä rahaa, mutta mun niin kuin yritys, tavallaan ajattelu ei ole ehkä se kaikkein taloudellisin sinänsä, että mä kyllä saan niistä niin kuin tosi paljon onnistumisen kokemusta, varsinkin kun mulla monissa tilanteissa loppukäyttäjät on lapsia. Joo, mun mielestä ei voi muuta kuin kompata vaan, että aika hyviä juttuja mun mielestä tässä tullut, niin kuin Mersin sanoi, että saaks sanoa saman. Mutta niin kuin, kyllä ne on niin kuin itsellä ainakin kanssa ne, että just jos asiakkaalta tulee hyvä palaute, ollaan saatu vaikka, kuvitellaan meidän yrityksen tapauksessa, ollaan tehty joku vaikuttava videotuotanto ja se on meidän mielestä vaikka hienon näköinen, mutta sitten se vielä se, että se itse ydin, että asiakas on päässyt haluttuun lopputulokseen sillä, eli siellä on vaikka, se on vaikuttanut vaikka brändiin jotenkin positiivisesti tai myynti on selvästi noussut tai se on aiheuttanut joku konkreettisen tulokseen. Joskus oltiin mukana tekemässä yhtä semmoista keissiä, että asiakas soitti ja sanoi, että sen avulla me klousattiin joku iso kauppa, että teidän niin kuin tekemä työ oli siinä niin kuin se avainasemassa. Niin sellainen totta kai sitten lämmittää, mutta kyllä ne on, niin kuin tässä tulikin ihan hyvin, niin saattaa olla niitä just ihan pieniäkin hetkiä, että se on joku pieni juttu siinä matkan varrella. Mutta en mä nyt siis, mun mielestä just, mitä tässä nyt oli puhetta sitä, että se kaikki tuntuu olevan vähän sitä mieltä, että se raha tavallaan tulee vähän niin kuin toissijaisena, että se ei niin kuin ohjaa sitä hommaa, niin ehkä se on tärkeää kuitenkin muistaa, että kyllä se sitä rahaakin kaikki monesti niin kuin tarvii sitten siihen elämiseen ja arjen pyörittämiseen ja näin, että sitten se on se yksi yritystoiminnan kuitenkin niin kuin tarkoituksista on myös sitten saada sitä rahaa sen kautta, mutta se varmaan, en mä tiedä onko siitä numeroita tuijottamalla, että se ei välttämättä ole se niin kuin ajuri siinä. Muuta se pitää olla kans kunnossa, että ne numerot alkaa näyttäytyä siellä vähän paremmin. Kuulostaa hyvältä. Onnistumisia on monenlaisia, tai onnistumisen tunteita. Haluaisi joku vielä lisätä jotain? Vai mennäänkö suoraan seuraavaan? Pysytään kyllä vähän samassa aihepiirissä, että senkin yhteydessä kerkee ehkä tähän aiheeseen palata. Eli seuraava kysymys olisi, että minkä olet kokenut sun suurimmaksi tai mieleenpainuvimmaksi onnistumiseksi? Jos tulee mieleen joku yksi iso tai mieleenpainuvin. Se mieleenpainuvinhan voisi myös olla vaikka ihan pieni onnistuminen, mutta jos jollain tulee jotain mieleen tähän liittyen. Mulla tulee mieleen niin kuin tuossa ihan yrityksen oikeastaan alkuaikoina, niin tämä mun mielestä kiteyttää jollain tavalla sitä, mitä on jostain hienosta kirjasesta joskus kanssa lukenut, että kun joku oli määritellyt sen. Tämä sanon, olikohan se taisi olla toi Taivas plus helvetti kirja, missä on niin kuin yrittäjätarinoita kerrottu aika avoimesti, niin siitä kirjasta muistaakseni tämä sama oppi, mikä huomaa, että tämä niin kuin toteutuu oikeastaan kaikilla yrittäjillä, kenen kanssa on jutellut ja itselläkin monta kertaa, että samalla kellonlyömällä
joku asia yleensä yrittäjyydessä onnistuu ja saattaa olla, että samalla kellonlyömällä myös joku asia epäonnistuu. Semmoinen niin kuin yrittäjän taivas, kun helvetti toteutuu siihen samaan aikaan. Eli mulla tulee mieleen sellainen noista onnistumisesta, että ihan alkuaikoina, olisiko se ollut 2012 tai 2013, oltiin tehty asiakkaalle ihan ensimmäisiä tämmöisiä niin kuin virallisia tarjouksia jostakin mainosfilmituotannosta, ja siinä oli hienot suunnitelmat tehty puhtaaksi, ja me tarvittiin kuvakäsikirjoituksetkin, ja kaikki oli piirretty, ja homma oli esitelty, ja asiakkaan tilat oli käyty kattoon, ja kuvauspaikat oli tsekattu, ja se oli jostain syystä se oli niin kuin auki vielä, tarjous oli klousaamatta, ja nimeltä mainitsin muuten yritys tuolla Itä-Suomessa päin Joensuussa, ja sitten laitettiin tarjous meneen asiakkaalle ja odotettiin vastausta, ja seuraavana päivänä oli tullut, että hyväksytään tarjous, tarjous hyväksytty. Että jes. Sitten ajateltiin, että tämä on nyt niinku meidän eka tämmöinen kauppa. Ja tuli vähän semmoinen itseluottamus, että tämä on niinku oikeasti aika helkkari helppoa tämä homma. Että nyt me lähdettiin saman tien, se oli semmoinen kuin Muru, semmoinen baari oli siellä Joensuussa, semmoinen bubi ja kahvilaan sekoitus. Mentiin sinne ja tarvittiin sitten vielä yrityksen kortilla innostua, että otettiin yhdet oluet siinä ja tarvittiin ottaa toisekin ja tilitoimistokin sitten myöhemmin sitä, niin kuin, että siitäkin tuli palautetta, tämä on eri tarina, mutta siitäkin opittiin paljon, mutta niin kuin juhlittiin sitä, että nyt ollaan niin kuin onnistuttu näin ja sitten juhlittiin se ja seuraava yö ja sitten aamulla herättiin, niin sitten asiakas soitti, tämä sama asiakas, että hei anteeksi, mulla kävi virhe tässä, että mä kyllä hyväksyin tämän tarjouksen, mutta mä oon ymmärtänyt muutaman kohan tästä väärin. Ja siinä oli joku tukihomma heillä tai joku tämmöinen menossa ja sanoi, että me ei voidakaan ottaa tätä. Me joudutaan peruun tämä kauppa. Et siinä tavallaan niinku edellisenä päivänä oli se huippu, että jes, näin helppoa tämä on. Seuraavana päivänä lyttäys. Me oltiin vähän silleen niinku vastaan siinä, että no sopimus on sopimus. Että mietittiin, että mitä me sanotaan sille, kunnes me tajuttiin, että ei se oikein järkevä niinku yhteistyö. Mitään ei ole työtä niin varsinaisesti aloitettu hirveästi vielä tekee ja purettiin se kauppa sitten ja jatkettiin eteenpäin. Tuli vaan mieleen onnistumisesta. Saitte hetken ainakin nauttia sitten onnistumisen tunteesta. Joo. Sanon vaan, että tämä on just perus, kun pitäisi keksiä jotain positiivista. Kyllä. En mä tiedä, mä koitin kanssa miettiä, että tuleeko mieleen nyt mitään sellaista ihan konkreettista tuommoista hienoa tarinaa, niin kuin Heikillä tuossa oli, mutta mä itse koen niin kuin suurta onnistumisen tunnetta siitä, että mä oon huomannut tässä tavallaan niin kuin tuossa koronahomman alussa oli tietysti ihan totaalinen toppi kaikkeen mahdolliseen, mutta että ne kuitenkin onneksi suurin osa mulla niistä keikoista, mitkä oli sovittu sinne, niin ne vaan siirtyi, että ne ei peruntunut. Mutta tavallaan sitten sen jälkeen, kun tämä tilanne nyt jossain määrin on normalisoitunut kuitenkin, niin on huomannut sen, että tämä mun niinku homma on tavallaan ruvennut vähän niinku myymään itse itteensä. Tulee jatkuvasti niinku kyselyitä ilman, että mä itse varsinaisesti olen myynyt tätä hommaa mitenkään. Et mä oon niinku, käytännössä mun niinku työpäivät on täynnä ilman, että mä oon myynyt tätä itse aktiivisesti mihinkään. Et mun mielestä se on niinku, siitä mä koen niinku suurta onnistumisen fiilistä, että mä oon tehnyt ilmeisesti jonkun mielestä niin hyviä juttuja, että niinku muutkin kyselee niiden perusteella multa. Et puskaradio, mikä on tällä alalla varsinkin ja varmaan kaikilla yrittäjillä on tärkeää, niin se on selkeästi lähtenyt niin kuin toimiin itsellä ja sitä mä pidän kyllä niin kuin isona onnistumisena itsellä. Joo, kyllä se tietysti, varsinkin kun tekee just sellaista, niin kuin, mistä jää joku jälki, minkä joku toinen ihminen näkee ja sen perusteella tavallaan haluaa palkata sinut, että näin, että teit tänne tällaisen ja haluaisin sen. Kyllä. Niitä on niinku monia sellaisia, mutta kyllä ne ehkä ne niinku parhaat fiilikset itsellä tulee siitä, kun näkee sit oikeasti sen, minkä eteen on tehty työtä, ne joku valmis tila, ja sitten kun se on silleen, että siihen tulee ne asiakkaat sit oikeasti käyttämään sitä, ja varsinkin no just ehkä ravintolaympäristöissä näkee sen parhaiten, että sit kun se on oikeasti siinä käytössä, että se on täynnä ja ihmisillä on siellä hauskaa ja niin kun, yritys menestyy sen ansiosta, että se tila myöskin niin kun, on osa sitä konseptia, että siitä on saanut sellaisen kokonaisuuden, joka on niin kun,
niin kuin jokaiselta osa-alueelta toimiva, niin se on ehkä itselle niin kuin ne best hetket. Mulla ehkä jotenkin isoihin onnistumisiin tulee lähinnä mieleen se, että kun niin monta vuotta vähän tietyllä tapaa tämän seksuaalikasvatusaiheen kanssa pyristeli siellä opettajan työssä ja miettii, että miten niin kuin, että uskaltaako tätä edes tehdä ja kuka hyökkää mun kimppuun, kun mä puhun lapsille tällaisista ja tällaisista jutuista. Ja sitten kun mä lähdin niin kuin jotenkin hakemaan vahvistusta ottamalla yhteyttä joihinkin paljon itseäni isompiin asioihin, niin kuin vaikka aluehallintovirastoon. Ja sitten kun ne on sillä tavalla, että hei joo, tämähän on hyvä juttu, otetaan koulutuksia tonne ja tonne. Niin sitten kun sai niinku itselle sen tunteen, että hei, mä en ole niinku yksinäni ollut vaan ihan hörhö ja pitänyt tätä hyvänä juttuna, vaan että et joku tyyppi tuolta niinku aluehallintovirastosta sanoo, että kyllä, että tätä tarvitaan. Niin se on ihan hirveän semmoinen tärkeä jotenkin vahvistus itselle siitä, että et kyllä, tässä voi olla joku pointtikin. Mä voin sanoa vielä, mun mielestä mä nyt en ole niin pitkään tehnyt, että olisi mitään hirveästi vielä kerääntynyt kokemusta, mutta mä pidän itselläni siitä, että miten on niin kuin oppinut ihan uusia juttuja tosi nopeasti just esimerkiksi tietotekniikan kanssa, niin silleen olen tosi ylpeä siitä, että miten on osannut niin kuin tehdä verkkosivuja ja kaikki ihan niin kuin mitä ei ole ollut aiemmin kokemusta, niin on pitänyt opetella, ja mä tykkään kyllä siitä, niin kun, että saa opetella niin paljon uutta ja saa kehittyä. Kiitos vastauksista. Nyt saa vielä lisätä, jos tulee jotain mieleen. Tämä on varmaan aika yllättävän vaikea kysymys. Et ei varmaan osaa sellaista ihan yhtä ainotta, koska on monenlaisia onnistumisia. Miten mennään seuraavaan kysymykseen? Eli miten uskaltaa toimia, kun yrittäjyys alkaa kiinnostaa, ja mitä tehdä ensimmäiseksi? Te voitte kertoa esimerkiksi, mitä te itse olette tehneet ensin. Niin kuin soitetaanko johonkin vai irtisanoudutaanko edellisestä työpaikasta vai mitä, niin kuin, mitä tapahtuu? Mä menisin just sanoa, että ekana otat loparit. Oikea järjestys, tein näin päin. Silloin ovea paukuja kannattaa lähteä vielä. Kaikki sillat kannattaa polttaa ensimmäisenä. Mun mielestä ainakin tosi hyvä niin lähteä liikkeelle jostain, että jos sulla on idea, niin se, että sä aloitat sen, että sun ei just tarvitse ottaa lopareita, oli sulla koulu kesken tai työ, niin sä voit aloittaa jollain tapaa perustaa toiminimen. Tai että sä vaan lähdet jostain liikkeelle, niin musta se on tosi tärkeää, että sä et niin vuosikausia jahkaile ja kerää kokemusta ja mietin, että koska mä sitten oon valmis, koska ei siihen varmaan koskaan ole täysin valmis. Mutta että se, niin että jostain lähtee liikkeelle, niin musta se on niin tärkeä. Joo, toi on mun mielestä hyvä pointti. Ja sitten varsinkin nykyään, kun niin tavallaan työn teko on muuttunut monella tapaa, niin ei sen tarvi edes mennä niin, että sä oot nyt töissä ja sitten yhtenä päivänä loppuu työn teko ja alkaa yrittäjyys. Että esimerkiksi mulla se meni vähän sillai tavallaan lomittain jo pitemmän aikaa, että oli just tällaista jonkinnäköistä freelance-hommaa niin työn ohessa ja sitten vielä toisinpäin niin, että kun mä jäin töistä pois, niin mä sain mun sen silloisen työnantajani heti asiakkaaksi itselle, eli mä tavallaan jatkoin mun samaa työtä, mutta palkan sijaan mä lähdinkin sinne laskuja. Eli se usein voi mennä tälleen lomittain, että ei sen tarvitse olla mikään sellainen niin kuin katkaisemista tehty niin kuin muutos. Joo, samaa mieltä tuosta tosiaan, että se hetki, mikä olisi se, että nyt mä osaan tarpeeksi, että nyt mä voin aloittaa tämän, niin eihän sellaista vaan tuu. Että kyllä varmaan jokaiselle ihmiselle se paras motivaattori tehdä joku asia on se, että sille on oikeasti tilaus. Et okei, mä oon nyt myynyt tällaisen asian, mun varmaan tarvitsisi osata tehdä tämä. Eli se, että et myöskin miten pystyy kehittämään itseensä, niin tavallaan lupaa vähän enemmän kuin oikeasti osaa, koska kyllä sen siinä yllättäen paineen alla sitten oppii. Mä
on ehkä silleen vähän erikoinen esimerkki, koska mä oon just, tai no kyllä itse asiassa Sonjakin on aika silleen, vaan mä oon nyt yrittäjä. Aloittanut aika silleen täysillä. Mutta mä itse koin sen jotenkin niin, että totta kai niin kun silloin kun aloittaa yrittäjä, niin saa vaikka starttirahaa, mikä on niin kun jo tosi iso tuki. Ja kun mä olin ollut jo valmiiksi jollain kodinhoidon tuella, niin starttirahahan oli ihan juhlaa. niin sitten kun oli vaan silleen, että nyt virallisesti alkaa se hetki, kun mun pitää alkaa tehdä asioita tämän eteen, että mulla on vaikka vuoden päästä semmoinen yritys, joka voisi oikeasti niin olla myöskin taloudellisesti kannattava. Että mulla ei olisi ollut mun elämässä millään aikaa niin kun opettajan työn ohella kehittää sitä yrittäjyyttä niin kun riittävästi, jotta siitä olisi tullut jotenkin kantavaa. Että tämä tapa, miten tämä nyt on mennyt niin, että mä olin vuoden niin, että mä täysin niin kun keskityin siihen ja sitten vasta rupesin tekemään sitä niin kuin sivutoimisesti, niin se olikin, vaikka se oli täysin sattumaa, että se siinä kävi niin, mutta se on itse asiassa ollut ihan todella hyvä juttu, koska sit siinä ajassa on ehtinyt jo luoda jonkunnäköisen brändin ja saada itselleen sen nimeä ja sellaista, mikä sitten justiinsa tekee tuota, mitä Mikko sanoi, että sitten joku vaan ottaa sun yhteyttä, että tuuko tänne kouluttaan tai puhun tästä asiasta tai tällaista ja tällaista yhteistyötä. Joo, mä mietin just sitä, että niin kuin vielä, saako vielä kysymyksen ytimen vielä silleen uudestaan tiivistetysti, että mietin, että kuinka, tuleeko jotain uutta annettavaa tähän vielä itsellä. Että joo, voin että lukea vielä. Niin. Eli miten uskaltaa toimia, kun ajatus yrittäjyydestä alkaa kiinnostaa ja mitä tehdä ensimmäiseksi? Mutta tässä nyt meille tuli jo aika paljon. Aika hyviä. Yrityksen perustaminen Googleen. Kuinka perustaa yritys? Tulee nykyään tosi hyvin vinkkejä. Ehkä semmoinen omakohtainen vielä, että niin kuin tuntuu, että silloin tosiaan 2012, kun me oltiin perustamassa sitä yritystä, niin silloin ei ehkä ihan niin paljon komppailtu kuin näinä päivinä yrittäjyyttä. Eikä ollut niin paljon semmoista, vaikka niin kuin oppilaitoksissa mun mielestä ei ollut vielä niin semmoista positiivista ilmapiiriä, eikä ehkä niin paljon sellaista yrittäjyyslinjoja tai tällaisia niin kuin ollut. Mikä niin kuin nykyään alkaa olemaan aika niin kuin perushomma, että pitää olla tämmöinen yrittäjyyspolku oppilaitoksissa. Ja on pikkuyrittäjät ja on tällaisia niin kuin erinäköisiä apuja siihen. Mutta siis varmaan just, että uusi yrityskeskushan on semmoinen, mikä kans antaa, niin kuin, mitä on eri paikkakunnilla ja niistä saa apua niin kuin yrityksen perustamisesta ja pystyy niin kuin sparrailemaan sitä yritysideaa, että vaikka ei ole perustamassakaan, ja juttelee jonkun kanssa, että miten tämä ehkä kannattaisi, onko tässä järkeä. Toinen hyvä tapa on just soittaa vaikka jollekin, tai jos on kaveripiirissä, lähipiirissä joku yrittäjä, vähän kysellä niitä juttuja, vähän, ja mielellään ei yhdeltä, vaan monelta tyypiltä vähän sitä otantaa, että mitä mielipiteitä, miten kannattaisi lähteä eteenpäin. Et se on ehkä semmoinen, niin kuin, mikä tulee mieleen itsellä semmoisena vinkkinä. Yes. Kiitos vastauksista. Mä muuten lisään tuohon vielä sen, että sit myöskin niinku, kun aika monen yrittäjyys lähtee jostain sellaisesta, että sulla on joku kova kiinnostus johonkin asiaan tai sä oot jotenkin tosi passionate jostain jutusta, niin sit kannattaa kuitenkin vielä niinku siinä alkuvaiheessakin miettiä sitä, että onko tämä juttu semmoinen, mistä joku oikeasti haluaa maksaa. Että vaikka se olisi maailman ihanin asia, mitä sä haluaisit tehdä työksessä, mutta sä et voi tehdä sitä työksessä, jos ei siinä ole mitään sellaista, mistä joku toinen haluaa maksaa. Onko vielä jollain lisättävää, tuleeko mieleen? Eli tässä nähdään, että on aika monta eri tapaa ja näkökulmaa tähänkin asiaan, mikä on hyvä. Joo, voidaan hypätä meidän seuraavaan kategoriaan. Eli täällä on tämmöinen kuin yrittäjyys yleisesti. Nämä on vähän tällaisia hajanaisempia kysymyksiä. Ja mulla on täällä ihan ensimmäisenä, että onko haastavaa yhdistää opiskelu ja yrittäjyys. Ja tämä on toki suunnattu meidän opiskeleville yrittäjille, joita on ymmärtääkseni täällä kaksi. Mutta kertokaa teidän näkökulmaa vähän tähän. Jatkan vielä. Voitte myös kertoa, mitä opiskelette ja missä, koska sitä ei täytyy käydä läpi missään vaiheessa. Joo, mä voin aloittaa vaikka tästä. Eli aloitin nyt
tänä syksynä opinnot uudestaan Tampereen yliopistossa ja opiskelen visuaalista journalismia maisteriohjelmassa, eli tämmöinen 2 vuoden setti. Ja vastauksena tuohon kysymykseen, niin totta kai siinä on omat ajankäytölliset haasteensa välillä, mutta ihan ehdottomasti helpompaa tämä on yhdistää tämä yrittäjyysopiskelu, kun että jos mä olisin palkkatöissä. Et siis tuskin koskaan olisin pyrkinyt takaisin opiskelemaan, jos mä olisin 8-4 duunissa tai ylipäätään palkkatöissä, missä joku muu määrittelee mun kalenteria. Eli nyt homma on suhteellisen helposti hoidettavissa, että totta kai se välillä pidentää mun omaa päivää, mutta se yhteen sovittaminen on suhteellisen helppoa. Toki täytyy tähän se sanoa vielä, että sekin tietysti riippuu vähän minkä alan yrittäjä on, että mun alalla kuitenkin homma menee niin, että niitä hommia voidaan sopia aika hyvin esimerkiksi toimistojen ulkopuolelle, jos on tarvis. Joo, mulla on tosiaan myös tämä opiskelu tässä, tässä vielä kaiken kukkuraksi. Joo, siis samaa mieltä, jos olisi pelkästään, mä palaan kohta siihen, mitä mä opiskelen, mutta mä ensin kommentoin tuon Mikon. Niin jos olisi pelkästään nyt yritys ja opiskelu, niin näkisin, että näiden yhdistäminen olisi ihan tosi hedelmällistäkin. Mutta kyllä mun nyt täytyy sanoa, että nyt mulla on liikaa, että väkisinkin yksi pullahtaa pihalle, kun on työ, palkkatyö, yritys ja opiskelut. Mutta mä opiskelen siis Oulun ammattikorkeakoulussa tällaisella Education Entrepreneurship maisteriohjelmassa, mikä on kansainvälinen erityisesti koulutus- ja kasvatusyrittäjyyteen liittyvä ohjelma. Ja siinä tehdään ihan suoraan omaan yritykseen liittyviä asioita. Eli kaikilla siihen osallistuvilla on joku oma projekti, mitä sitten kehitetään niiden kurssien kaikkien tehtävien muodossa. Että se on siis ihan täydellinen koulutus yhdistää yrittäjyyteen, kun siihen vaan on riittävästi aikaa. Kiitos vastauksista. Ja kellään muulla ei varmaan ole mitään kommentoitavaa, ette opiskele mitään tällä hetkellä. Joo. Eli kiitos tästä. Mennään eteenpäin. Elikkä mitä te olisitte toivoneet, että teille olisi kerrottu ennen yrittäjänä aloittamista? Otan ehkä vaan tällaisella vinkillä ja hypetyksellä siitä, että no mulla nyt on pitkä kaupan alan tausta, että nyt sen puolesta tiedän, että asioiden pitää olla kannattavia, että niitä kannattaa tehdä, mutta mä itse kävin siis sellaisen hyvin kattavan, se oli siis Tredun yrittäjyys, tällainen, se kesti jotain reilu kuukauden ja se oli oikeasti mulle jäi hyvin vähän epäselvää sen kurssin jälkeen, elikkä starttirahan yhtenä ehtonahan on, että on käynyt jonkun tällaisen yrittäjyyskurssin, ellei tausta ole sellainen, että sen saa ikään kuin hyväksi luettua taustallaan. Mutta se ainakin kannattaa valita hyvin se kurssi, jonka ottaa, koska esimerkiksi meillä kahdella on tästä hyvin erilaiset kokemukset. Mä sain sieltä ihan oikeasti eväitä ja sparrattua sitä mun liikeidean ydintä ja ihan niihin arkipäiväisiin juttuihin, mutta myöskin vähän niihin korkeiden tosin pihaaveisiin, niin sain sieltä tosi paljon tukea, mutta sitten ne jotkut, mitkä silti läpäisee sen seulan, sen starttirahaseulan, niin ne ei ole ihan yhtä toimivia siihen. Musta tuntuu, että olisi voinut enemmän olla sitä puhetta ja keskustelua, just vaikka tämän kaltaisia paneelikeskusteluja tai muita olisi voinut olla siihen aikaan, kun itse perusti sitä yritystä, niin tämä kuulostaa niin kuin sitten olisi hirveän kauan aikaa. 8 vuotta on lyhyt aika, mutta silleen, että ei ehkä ollut ihan samanlainen ilmapiiri kuitenkaan silloin. Et kyllä mun mielestä tosi paljon on kehittynyt eteenpäin tämä, kuinka paljon yrittäjyydestä puhutaan ja löytyy tietoa ja just näitä, vähän niin kuin edellisessä viittasin. Ja se ehkä näihin starttirahajuttuihin ja muihin, että meillä ei ollut silloin oikein hajua noista, että miten nämä hommat menee. Ja kyllä me siis voi ihan tyytyväinen olla, että apua sai ja näin, mutta me oltiin niin kuin opiskelijastatuksella silloin, kun perustettiin, ei saatu starttirahaa eikä mitään alussa, ei ole saatu tuommoisia mitään tukia tai muita. Ja sitten haluan ehkä kannustaa, että siis että on ihan mahdollista sekin, että se starttiraha ei välttämättä ole mikään ei-lehto,
Eli sä voit miettiä sun yrityksen toiminnan ja muodon, niin tietenkin toimialasta riippuen, mutta että vaikka jos sä opiskelun ohella perustat yrityksen, niin että tarviiks niinku, se tietenkin jos sun tarvitsee heti nostaa sitä yrityksestä palkkaa vaikka ekana vuonna tai tällainen tai semmoset menot, mutta en mä tiedä, jotenkin ehkä Sehän taitaakin olla sillä lailla, että jos haluaa vaikka opiskelijana perustaa, niin sitten sulla niin kuin säilyy edelleen se mahdollisuus, jos sä teet sitä vähän niin kuin sivutoimisesti, että sitten sä voisit saada myöhemmin sen starttirahan, kun sä alat tehdä sitä päätoimisesti. Joo. Tässä on hyvä, jos tässä selviää joku semmoinen juttu, että okei, tämä on kannattanut tehdä näin. Mutta siis täytyy sanoa oikeasti, että silloin kun me perustettiin sitä yritystä, niin ei ollut ehkä, niin kuin aika paljon joutui itse kyselemään ja näin, että sitä ei ollut ainakaan hirveän helposti mun mielestä tietoa silloin. Että se on niinku, olen itse huomannut ainakin, että se on parantunut tosi paljon ihan huomaa ympärillään, tietoa saa. Saa hyvin nykyään. Ehkä sellaisen yleisen ajatuksen voi heittää ilmoille vielä, että mun mielestä voisi vielä enemmän korostaa sitä, että kuinka tavallaan monella tapaa sitä yrittäjyyttä voi niinku harjoittaa. Se, että monilla ihmisillä on aika sellainen stereotyyppinen kuva niinku yrittäjyydestä, että ainoa tapa hankkia kontakteja on mennä jakamaan käyntikortteja tiedätkö, jonnekin aulaan tai että vastaavaa tällaista. Ei kuitenkaan se, että asia oikeasti ei ole niin, vaan että on niin monta tapaa pyörittää firmaa, kun firmoja ja yrittäjiä on oikeasti. Ja mun mielestä se on niinku hyvä huomata, että jos vaikka olet introvertimpi tyyppi, niin ei se tarkoita, että sä et voi silti olla yrittäjä. Että siis et tavallaan sellaiset monet stereotypiat, niin ehkä jo niin joutaisi silleen romukoppaa. Toi on ihan tosi. Mulla opiskelin TAMKissa restonomiksi ja meillä oli tosi paljon, olisi ollut tämmöisiä yrittäjyyteen liittyviä juttuja, mitä olisi voinut käydä ja opiskella, mutta mä en niinku jotenkaan, kyllä mä olin kiinnostunut yrittäjyydestä, mutta mä en jotenkaan ajatellut, että musta tulisi yrittäjä, koska mä en ole halunnut perustaa ravintolaa. Ja kyllä me totta kai puhuttiin aina tämmöisistä asiantuntijatehtävistä ja tämmöisistä, mitä voi tehdä myös restonomina, mutta mä en niinku ollut osannut ajatella tätä polkua yhtään, niin silleen toivoisi, että olisi tajunnut silloin jo, niin olisi saanut vielä enemmän siitä koulutuksesta irti ja miettiä niitä asioita jo koulun penkillä. Jos on vielä lisättävää, niin saa keskeyttää. Tämä liippaa läheltä edellistä kysymystä, mutta mikä on suurin vastaan tullut yllätys yrittäjänä aloittamisen jälkeen? Ja tämä yllätys tietenkin voi olla positiivinen tai negatiivinen tai molempia, ehkä liittyen myös tähän edelliseen kysymykseen, mutta saa vielä sanoa, jos tulee joku semmoinen erityinen juttu mieleen. No tietysti varmaan kaikki on, että korona, että se nyt oli aika konkreettinen jätti yllätys negatiivisessa mielessä, että itselläni ainakin kalenteri tyhjeni tosiaan aika tehokkaasti, kun kaikki suurin osa niin kuin liiketoiminnasta perustui siihen, että kutsutaan ihmisiä paikalle ja ollaan niin kuin aika isolla porukalla ja näin, mutta ehkä semmoinen toinen iso yllätys on mulle itselle ollut se, että kuinka paljon sitä oikeasti pystyykään ihan itse. Että alussa niin koko ajan se mietin, että no, ei mulla tosta kokemusta, enkä mä ikinä tehnyt tollastakaan, että kehtaanko mä niin edes nyt alkaa tehdä jotain, niin vaikka just jotain somea, että hän nyt ikinä tällaista tehnyt, että mitä mä tänne roiskin tällaista ihan hölmöä. Ja sitten tajuakin, että hei, mä pystyin tähän ihan itse. Ja joku jopa saattaa tykätäkin siitä, mitä mä tein. Niin, että se itseluottamus jotenkin kasvaa pikkuhiljaa siinä. Niin se on ollut tietysti tosi kiva, että niin on käynyt, mutta olen myös yllättynyt siitä, että kuinka sitä tiettyä niin kuin paineensietokykyäkin tulee koko ajan lisää. Et joku juttu, mikä olisi tuntunut 2 vuotta sitten siltä, että mä kuolen tähän, niin kuin, tämä on ihan hirveetä. Niin nyt on vaan sillä lailla, no mä oon ollut yrittäjä, että kyllä mä tästä selviän. Joo, tuosta somesta tuli mieleen, että mulle tuli yllätyksenä tämä tämmöinen henkilöbrändin tärkeys ainakin tässä mun jutussa, mitä mä teen. Et en niin kuin
aluksi en meinannut mitään perustaa. En mä ajatellut, että se olisi tärkeää, että mulla on joku some mun yritykselle just ja tämmöistä, mutta sitten yhdessä Facebook-ryhmässä oltiin, että joo, todellakin perustat. Ja siitä mä lähdin niin oikeastaan liikkeelle, että ekana mä perustin sen ja aloin kasvattaa seuraajia siellä, niin tavallaan mulla on enemmän valtaa, mitä enemmän mulla on siellä seuraajia ja enemmän mahdollisuuksia, että yritykset löytää mut. Ja että se on vaan niin ihan tavallaan elinehto tuntuu, että sä oot siellä somessa. Joo, kyllä tavallaan noihin molempiin vähän kompaten just se, että tavallaan yllättävää on huomata just se, että kuinka nopeasti asioita voi saada sit itse edistettyä kuitenkin. Että tietyllä tavalla just, jos miettii, että minkälaisia kokemuksia on niin kuin palkkatöistä, niin ne mahdollisuudet siellä, totta kai siinä kehittyy siinä työssään, mutta se tavallaan se mahdollisuus viedä sitä ikään kuin sitä omaa hommaa eteenpäin on aika niin kuin työlästä ja ei välttämättä kuitenkaan toteudu sit siinä hommassa, että kuitenkin kyllähän niin kuin yritys, tuommoinen pieni yritys ja yksityisyrittäjä, niin se on niin kuin aika tämmöinen ketterä yksikkö kyllä, joka voi vuodessa niin kuin mennä ihan älyttömästi eteenpäin ja siinä samalla oppia itsekin. Joo, sama kyllä tuosta tavallaan, että kuinka nopeasti asiat voi tapahtua silloin, kun ne pyörät on tavallaan pienemmät ja niitä pystyy pyörittämään aika paljon nopeammin, että kuinka kauan isossa yrityksessä tai konsernissa kestää, että oikeasti joku asia niin kuin kehittyy tai tapahtuu, niin sitten, että mä olin ainakin valmistautunut ihan silleen, että joo, että mä voin riipiä kaikki säästöt kyllä, että ensimmäiset 3 vuotta varmaan en tienaa yhtään mitään ja meen vaan jollain ihan niin kuin minimillä. Ja sitten kun ei tarvinnutkaan tehdä niin, ja oikeasti, että et ihan niinku puolivuosittainkin voi silleen, että hei, nyt on taas kiireempi kuin niinku keväällä, vaikka silloinkin oli hyvä, niin se, että se oikeasti, että kuinka nopeasti se kehitys tapahtuu, niin positiivista. Joo. Mun mielestä ehkä niinku yllättävä huomata se, että kuinka iso niinku merkitys sillä semmoisella sattumalla on kaikkeen, että kuinka on oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja tutustuu johonkin henkilöön, on se sitten joku yrittäjän tapahtuma tai ihan mikä tahansa kaveri, joku suosittelee jotain kautta, mutta siis huomaa, että löytää itsensä niinku mitä erikoisemmista paikoista, mitä ei ole ehkä niinku vaikka vuosi sitten osannut kuvitellakaan, että olisi jossain. Meidän tapauksessa se voi tarkoittaa jotain, joku ihan erikoinen toimiala, mistä ei ole kuullut vaikka ennen, että me tehdään heidän niinku videotuotantoa. Ollaankin perehdytty siihen. Ollaan löydetty itsemme kuvaamasta longboarding-laskijoita Espanjassa, menty siellä alamäkeä alas ja kuvaaja Matias siellä auton takaluukussa kuvaa, kun se laskija tulee sitä vastaan ja suljetaan siellä katuja melkein laillisesti. Siis kaikkea niinku erikoisia, että ei tuommoista voi kirjoittaa eikä miettiä mihinkä suunnitelmaan. Et jos antaa ja uskoo siihen semmoiseen sattuman voimaan, niin niihin tiettyihin niin kuin juttuihin kannattaa myös tarttua ehkä sitten, mitä saattaa tulla yhtäkkiä vastaan. Kuulostaa hyvältä. Haluaisi joku vielä lisätä jotain vai mennäänkö eteenpäin? Ollaan siis vielä kategoriassa yrittäjyys yleisesti ja mulla olisi seuraavana kysymyksenä täällä, että miten yritysmuoto valikoitui? Mä voin heittää nopeasti ennen Mikko, kun mä just mietin, että nopeasti alta pois. Siis meillä ainakin se oli niin, että mun mielestä jotenkin, meillä on siis osakeyhtiö on yritysmuoto, ja me ei jotenkin niin kuin nähty siinä ihan hirveästi muita vaihtoehtoja, ja mun on niin kuin hankala muistella sitä, että miten se edes silleen niin kuin valikoitu. Ehkä me tutkittiin kuitenkin ja vertailtiin ja kysyttiin joltakin meitä viisaammalta sitä, että mitä niin kuin ero näissä on. Se sitten niin kuin ehkä siihen meidän sen hetkiseen ajatukseen sopii edelleen ja silleen, että sitä yritystä voisi halutessaan kasvattaa sitten ehkä jouhevammin ja sitten myös tietyllä tavalla ne vastuukysymykset, että on tavallaan vastuussa tietyllä tavalla siitä itse sijoitetusta rahasta siihen yritykseen, ja sitten se yritys on vähän niin kuin oma tämmöinen niin sanottu toimielin siinä vielä.
varmaan sen kautta. Ole hyvä, Mikko. Joo, siis tällainen yksityisyrittäjänä niin käytännössä vaihtoehdot siinä vaiheessa, kun itse aloitin, niin oli toiminimi tai sitten osakeyhtiö ja itse päädyin osakeyhtiöön. Osittain sen takia, että sen perustamista on tässä viime aikoina helpotettu, että ei tarvitse olla alkupääomaa eikä mitään. Et siis se loppujen lopuksi se prosessi perustaa osakeyhtiö tai toiminimi, niin ei ole kauheasti niin kuin vaivaltaan tai mitenkään niin kuin on hankalampaa kumpikaan. Mut itse päädyin ehkä osakeyhtiön just kahdesta syystä. Toinen oli just toi, että tulevaisuudessa, jos vaikka haluan tähän ottaa jonkun messiin, niin se on helpommin mahdollista sit siinä vaiheessa ilman mitään sen kummempia muutoksia. Ja toinen syy oli sitten se, että just toi, että on ikään kuin niinku omat ja firman rahat on erillään toisistaan. Mä jotenkin tykkään sitä ajatuksesta, vaikkei se nyt yksin yrittäjässä ihan älyttömän iso niinku käytännön ero ole sinänsä, mutta se, että mä maksan itselleni palkkaa firman tililtä, jolloin niinku firman rahat on firman rahoja ja mun rahat on mun rahoja. Ja mä jotenkin pidin sitä ajatusta silleen niinku mukavana. No, mulla ainakin toiminimi nyt tietty silloin, kun sen perusti, niin se nyt oli semmoinen tavallaan itsestäänselvyys, että on nyt vaan tarvi yrityksen mahdollisimman helpolla. Ja silloin myös tein itse omat kirjanpidot ja nää, niin se oli vaan niinku helppo ratkaisu siinä mielessä. Mutta totta kai sitä sitten jossain vaiheessa voi alkaa tarkastella ja vähän järkevöittää, mutta tällä hetkellä se on semmoinen yksinkertaisin vaihtoehto mulle. Joo, mulla oli oikeastaan kanssa sama, että koska myin vain asiantuntijuutta, niin enkä tehnyt mitään, käytännössä oikeastaan mitään investointeja, muutamat jotkut ohjelmat, niin se oli semmoinen niinku helppo startti, ja se taisi olla just sitä vaihdetta, että siinä oli vielä silloin niinku osakeyhtiössä vähän jähmeemmät ne jutut, niin sitten oikeastaan pistiin sen saman tien vaan, että aloitetaan tuolla, ja siitähän kyllä sit sen voi niinku ikään kuin upgradeata sitten osakeyhtiöön, jos siltä tuntuu, mutta tämä on nyt niinku ihan ketterästi toiminut. Päädyin kuitenkin sit siihen, että toiminimellähän ei ole pakko olla esimerkiksi yritystiliä, mutta halusin ehdottomasti, että mun yrityksen rahat on eri tilillä ja ihan eri verkkopankissakin niin, ettei ne tavallaan siellä sekoitu. Tasaseksi on osakeyhtiö, ja siinä oikeastaan syynä on lähinnä se, että oli heti alusta selvää, että mä en ole siinä niin täysin yksin, vaikka onkin niin pääyrittäjä siinä. Mutta se, että siinä on muutamia muutakin ihmisiä mukana, niin se aika lailla teki siitä simppeliä sitten. Jes, kiitos vastauksista. Mennään meidän kolmanteen kategoriaan, joka on yrittäjyyden haasteet. Eli nyt päästään puhumaan vastoinkäymisistä ja riskeistä ja epävarmuudesta. Ja siitä, että miten niistä on päästy eteenpäin. Ja itse asiassa nyt tuli mieleen, kun aikaisemmin mainitsit koronasta, että meillä ei ole täällä kysymystä, että miten korona on vaikuttanut yritykseesi, joten tässä saa ihan missä tahansa kysymyksessä avautua kyllä sitten koronasta, jos haluaa. Eli ensimmäinen kysymys olisi, että miten olet päässyt eteenpäin vastoinkäymisistä? Ja tässä saa sitten tietenkin avata sen verran, mitä ne vastoinkäymiset on ollut, jos haluaa, mutta pääpointtina se ehkä, että miten niistä pääsee eteenpäin. Olettaen, että kaikilla on ollut vastoinkäymisiä, ehkä. On. Ehkä ne sellaiset pienet, koska niitä kuitenkin tulee käytännössä niin kuin viikoittain sellaisia pieniä. Että mitä nyt taas? Niin sitten tavallaan ne pienet jatkuvat vastoinkäymiset ehkä vähän niin kuin kasvattaa just sitä nahkaa siihen, että sitten vaikka tulisi joku niin kuin oikeasti isokin asia, niin sitten sen pystyy jotenkin lokeroimaan silleen, että se ei mene yhtään niin tunteisiin kuin silloin aluksi ehkä meni. Mä oon ainakin niin kuin jopa yllättynyt siitä, kuinka niin kuin helposti ne pystyy johonkin pakkaamaan silleen, että ettei niitä oikeasti vatvo. Sonialla hyvä pointti tuossa. Siis mun mielestä just, niin kuin nehän on siis, mä kohta kirjoitan jonkun self-help
kirjan tästä, koska mä alan kertoa semmoista kuvaavaa esimerkkiä, mutta mä oon oppinut sen josta. Tätä, mutta siis niinku just toi, että vastoinkäymiset, niitähän pitää nimenomaan olla, koska ne vahvistaa. Ja nyt mä näytän sen, eli kun on näitä tämmöisiä portaita tai puu, ja sä kiipeät pikkuhiljaa sitä, niin jos sä kiipeisit sinne ihan latvaan ja tiput sieltä, niin se sattuu paljon enemmän, mutta kun sä, mä en kyllä sitäkään oikein ymmärrä, että jos sä tiput aina. Mutta siis tavallaan tämmöisen mä oon kuullut jostain tai lukenut. Mä en ole ihan varma osaksi mä lukee tätä. Eli tavallaan kun sä kipuat pikkuhiljaa ja tiput aina pienen askeleen, opit siitä, kipuat taas. Ja niin kuin epäonnistut monta kertaa näin, niin se ei ehkä tee ihan niin kipeätä. Eli se vaan vahvistaa. Ehkä toi sinne oppii laskeutua oikealla tavalla tai joo, ottaa sieltä ylhäällä. Just näin. Laskuvarja. Toi oli hyvä. Kirjoitetaan yhdessä se self-help-kirja. Niin, en mä tiedä siis vähän tuohon samaan jatkoen, että kyllähän ne vastoinkäymiset tietyllä tavalla vähän sitä kurssia sit niinku ohjaa eteenpäin koko ajan. Et ehkä se on just niinku välttämätön osa sitä oman suunnan löytämistä kuitenkin. Ja kyllä se varmaan totta kai niinku yrittäjyys vaatii kuitenkin tietynlaisen, sillä tavalla tietynlaisen ihmistyypin, että jos saisit sellainen ihminen, joka jokaisesta vastoinkäymisestä niinku murenee ihan totaalisesti, niin aika vaikeaa se vaan todennäköisesti olisi. Että kyllähän se niinku niihin vastoinkäymisiin, tai on hyvä niinku tajuta se, että niitä tulee. Ja todennäköisesti joudut niitä ehkä enemmän kohtaan sit silleen niinku tosi henkilökohtaisesti ja konkreettisesti kuin palkkatyössä välttämättä. Toki riippuu tietysti missä asemassa palkkatyössä on, mutta jos on jossain siellä niinku pyramidin alaleveleillä, niin ehkä se niinku niitä vastoinkäymistä voi sitten vaan sanoa esimiehelle, että hoitakaa homma tai vastaavaa. Että tässä ne joutuu sitten ehkä enemmän silleen kohtaan niinku silmästä silmään. Vastoinkäymisiä on tosiaankin tullut ja ollut ja niin kuin, jos ajattelee silleen, että totta kai niin kuin tietyllä tapaa kun ajattelee taaksepäin, että voi kun niitä vastoinkäymisiä ei olisi tullut, mutta sitten samaan aikaan niin eihän niitä voi niin kuin poistaa, koska niiden mukana on yleensä aina tullut jotakin, mikä sitten on sellainen, mitä ilman sä et olisi sää tai se yritys ei olisi se, mitä se on. Mutta mä en olisi kyllä ikinä selvinnyt niinku yrittäjänä tähänkään päivään asti, jos mä olisin ollut täysin niinku yksin, niin että kukaan ei olisi oikeasti tiennyt, että mitä mä tarkalleen teen tai että mitkä ne mun vastoinkäymiset on. Että kyllä mulle on ollut ihan elinehto se, että on ihmisiä, jotka on täysin sisällä niinku mun jutussa ja pystyy niinku samaistumaan ja tietää, että missä mennään, että pystyy vähän sellaista työnohjausta tavallaan tekemään jonkun kanssa, joka on mukana. Mä itse asiassa hyppään tässä samalla meidän kolmanteen kysymykseen, koska mä ymmärsin, että tämä on aika samanlainen. En tiedä, vastasitteko te tähän jo oikeastaan. Mutta tämä kysymys kuuluu näin kuin, miten voittaa yrittämisen epävarmuuden kynnys? Mun mielestä tässä oli aika hyvin jo siihen vastausta, mutta jos haluaa vielä täydentää tai täydentää jotain tuohon, että miten on päässyt eteenpäin vastoinkäymisistä, niin nyt saa sen tehdä. No mä voin tuohon vielä sen verran sanoa, että siis silloin kun itse aloitin tänne yrittäjyyshommani, niin yllättävän paljon tulee sellaisia kommentteja, että ihmiset sanoo, että vitsi, että mäkin olen monta vuotta miettinyt, että pitäisi aloittaa toi, mutta ei ole aloittanut kuitenkaan. Niin sitten kun miettii, että totta kai tämäkin on hirveän niin kuin toimialakohtaista, mutta jos yritysidea on tällainen jonkinnäköinen niin kuin asiantuntijahomma, niin todennäköisesti ne sun alkuinvestoinnit ei ole minkään niin kuin älyttömiä. Se on sitten eri asia, jos yrittää perustaa konepajaa vaikka, niin vähän eri juttu, mutta siis jos vaikka sun alkuinvestoinnit on tyyliin läppäri, jotain ohjelmalisenssejä, puhelin, niin that's it, niin se, että vuosikausia niin kuin jahkailee sen ajatuksen kanssa, että haluaisin aloittaa yrittäjäksi, mutta en kuitenkaan tee sitä, niin on sikäli vähän hölmöä, että ei siinä nyt niin kuin ihan älyttömän korkealta putoa, vaikka niin kuin se menisi ihan vihkoon se homma. Että jos niin kuin tyyliin alkupanostuksessa joitakin tuhansia euroja ehkä, niin ei se nyt niin kuin kenenkään elämää pilaa. Ja sitten jos kuitenkin on sellaista asiantuntemusta, jolla tavalla yritystoimintaa voisi pyörittää, niin sitten samalla voi ajatella niinkin, että todennäköisesti se, että jos sä jäät yhdestä ammatista tai duunista pois, niin
jos se yritystoiminta ei toimi, niin todennäköisesti työllistyy kuitenkin jonnekin. Ja ainakin se on mahdollista. Että kyllä mä niin kannustaisin vaikeasti niin kokeilemaan, mitä tapahtuu. Koska ei se useinkaan niin kuin tollakaan, niin ei siinä kauhean korkealta putoa. Joo, kyllä tämä munkin polku niin sinänsä, että ei nyt ihan hirveästi ole niin kuin opettajayrittäjiä. Ehkä jotain kirjailijoita ja semmoisia, niin kuin, että ne on ehkä semmoiset ammatit, mitkä voi niin kuin kulkea vähän käsi kädessä. Mutta kyllä mä ihan samaa mieltä Mikon kanssa on, että tosiaankin silloin kun ei ole hirveitä alkuinvestointeja, niin miksi ei kokeilisi, että mitä tästä voisi syntyä, kun ei sen asian kanssa tarvitse olla naimisissa ikuisesti. Että yrityskin voi olla semmoinen juttu, mikä alkaa joskus ja loppuu joskus, eikä se ole mikään niin kuin epäonnistuminen, jos sä päätätkin, että hei, se on ihan sama asia kuin että sä vaihtaisit työpaikkaa, että itse asiassa mua kiinnostaakin nyt toi suunta. Niin sä oot ihan vapaa meneen sinne, ei sun tarvi olla ikuisesti yrittäjä, jos sä oot vähän aikaa yrittäjä. Semmoinen lisäys just vielä, että mä en usko, että jos sä puoli vuotta ollut yrittäjä ja kokenut tai huomannut, että se ei toimi, niin ei se varmaan silti kovin pahalta niin kuin CV:ssä näytä, että kokeilin kuitenkin vaan päinvastoin. Joo, ja nykyään kun on niin helppo just kaikki nämä kevyt yrittäjäpalvelut ja tämmöiset, että se ei oikeasti vaadi niinku ihan hirveästi mitään, että sä perustat sen. Se on semmoinen helppo tie aloittaa. Ei oikeastaan tule lisättävää mieleen, että aika hyviä samoilla linjoilla. Yes, kiitos vastauksista. Mulla olisi vielä yksi haasteisiin liittyvä kysymys. Ja tämäkin liippaa aika läheltä noita edellisiä. Mutta mitä sä voisit kertoa yrittäjyyden riskeiksi? Ja sitten tämä jatkuu, että miten juuri näiden riskien pelosta pääsee eroon. Et lisätkää tähän vielä, jos tulee mieleen jotain. Mun mielestä niin kun jos alkaa miettiä niin kun riskejä, niin totta kai niitä löytää taloudellisia riskejä tai voi sairastua, menettää vaikka työkyvyn tai ihan siis mikä tahansa asia voi niinku nähdä riskinä, ja se on ehkä ihan hyvä niinku vähän kartoittaakin niitä ja miettiä, että mitä tässä voi kaikkea tapahtua, mutta ehkä niinku se ei saa olla este, koska ihan missä tahansa asiassahan on riski, salmaan saattaa iskeä minä hetkenä hyvänsä taivaalta päähän suoraan sua. Eli niinku se pitää niinku tiedostaa niinku ne ja silleen, että se riskinottokykyä varmaan on ihan hyvä olla olemassa. Ja se on sitten henkilökohtaista, että kellä on enemmän ja kellä on vähemmän, mutta niinhän se siis menee joka asiassa, että aina on se riski, että sitä ehkä vaan itse ainakin ajattelen monesti just, että mikä on pahinta, mitä voi tapahtua, jos on joku semmoinen juttu, mikä vähän epäilyttää. Ja yleensä se ehkä ei ole mikään hirveän paha asia, mikä tulee mieleen. Ja sitten että ihan sama, että lähdetään tekemään tyyliin. Joo, se epäonnistumisen pelko on ehkä oikeasti aika suurella osalla se, että hei, vähänkö noloa, jos tämä ei onnistukaan. Niin silleen, mitä sitten, että kuinka moni oikeasti niinku hyvä tyyppi ajattelisi niin, että hei, vähän noloa, toi koitti sen unelmaa ja se ei onnistunut. Niin. Mikä luuseri. Joo, siis just niin kuin se, että kuinka paljon versus se, että sä yrität ja teet jotain tai kokeilet ja se ei onnistu, kuin se, että sitten sä mietit just tosiaan sitä vaikka jälkeenpäin tai jahkailet sen asian kanssa. Että sit kun mä teen ja sit kun sitä ja näin ja lähdet tavallaan, se vaan kasaantuu ja kasaantuu se fiilis, että sä lykkäät vaan asioita. Rohkeasti vaan eteenpäin ja virheiden kautta. Että paljon virheitä vaan. Kyllä. Ehkä sellainen yleinen asia, mikä tavallaan yrittäjyyteen aika niin kuin sisäänleivottuna kuuluu, on tietysti se, että siis sen vapauden myötä tulee myös se, että niitä kukaan ei tavallaan niin kuin tarjoa sulle välttämättä niitä hommia silleen säännöllisesti. Että se on sellainen asia, mikä on hyvä tavallaan tiedostaa, että todennäköisesti tulee suvantovaiheita ja sitten tulee parempia hetkiä, että se on vaan niin kuin se niin kuin pelihenki. Niin siihen pitää vaan luottaa, että kyllä se, että ei tavallaan, ei mene paniikkiin siinä, jos on sellainen, että hei, nyt näyttää, että nyt vähän hiljenee. Se voi olla ensi viikolla aivan täysin eri tilanne jälleen. Niin, riski ehkä
niin kuin, jos ajattelee, että mekin kaikki tehdään aika silleen, no sulla on joku työntekijä tai ainakin niin kuin, työpari sinänsä, mutta että sinä itse niin kuin yrittäjänä oot se kaikista arvokkain omaisuus siinä yrityksessä, että jos itse ei niin kuin oikeasti jaksa tai että vaatii itsellään niin paljon, että huomaa, että sun koko muu elämä vaan murenee siitä ympäriltä, niin se ei tietenkään ole niin kuin järkevää yrityksenkään kannalta, että pitää miettiä omaa jaksamista ja sitä balanssia niissä kaikissa asioissa, että se homma pystyy pysyyn kasassa. Ja siihen pystyy niin kuin itsekin oikeasti vaikuttamaan. Totta kai sun täytyy tehdä tietty määrä töitä, että sä saa tietyn määrän rahaa, mutta kun yrittäjyys ei toimi aina niin, vaan sitä pitää just miettiä vähän niin kuin etukäteen, että mitä jos mulla tulee tuossa nyt 3 kuukautta, että mä en myykään mitään. Että mitä vaikka sitä yritystä kehittäviä töitä mulla on siellä listassa, että no sitten kun se vaihe jossain vaiheessa todennäköisesti tulee, niin mä en ole heti tyhjän päällä, että no mitä mä nyt sitten teen, että kaikki kaatuu tähän. Vaan että ai niin, mähän olen miettinyt, että mä haluan kehittää tässä vielä tätä juttua, no nyt mulla on siihen aikaa. Että se ei tunnu henkisestikään semmoiselta, että tää nyt on niinku ihan tyhjää aikaa, kun mä en saa tästä mitään rahaa, vaan se on jotain aikaa, mitä sä teet edistääksesi sitä sen yrityksen kehitystä. Ja toivottavasti se sitten taas tuottaa tulevaisuudessa jotain. Loistavia ajatuksia. Haluatko joku vielä lisätä jotain vai mennäänkö meidän viimeiseen kategoriaan? Eli yrittäjyyden käytännön puoleen. Täällä on nyt tällaisia sekalaisia kysymyksiä liittyen yrittäjyyteen käytännössä. Ja ensimmäinen kysymys on, että kuinka paljon teet itse ja kuinka paljon ja mihin tarvitset ulkopuolisten apua? Tuossa mulla tulee ainakin mieleen, jos saan aloittaa, niin tuossa, niin, että aika paljon tehdään niin kuin itse nykyään niin kuin niitä edelleen niitä asioita, mutta ollaan sitten haalittu siihen ympärille porukkaan. Meitä on 7 henkeä tällä hetkellä yhteensä meidät yrittäjät mukaan lukien tuossa kojussa mukana. Ja sitten työllistetään sen lisäksi vielä freelancer-verkostoa. Ja tämä ala on kuitenkin aika semmoinen freelancer-painotteinen. Ja siis mun mielestä pitää niin kuin tehdä niin paljon itse, kun se on niin kuin mielekästä ja koittaa, niin kuin, että parhaat tyypit parhaissa positioissa. Eli tavallaan heti kun miettii, niin kuin, että toi juttu ei ehkä ole sitä omaa ydinosaamista, niin miettii, että voisiko sen tehdä joku itseään parempi. Niin kuin tavallaan löytää aina ympärille niin kuin itseään niin kuin fiksumpaa porukkaa mielellä ja niin sitten vielä sillä, että sitä erikoisosaamista niin kuin laajasti. Me löytää semmoinen niin kuin tiimi, minkä kanssa saadaan et mielellään niin kuin laajasti niin kuin erilaista osaamista. Ja sitten yksinyrittäjillä se voi olla mun mielestä niin kuin semmoinen verkosto taas sitten, just verkoston voima. Että se ei aina mene niin, että tein itse ja säästin, ei ole paras välttämättä vai? Ei mun mielestä missään nimessä, että ainakin itse koen sen niin, että heti, että oli tosi hyvä päätös niin kuin heti alusta alkaen, niin otettiin just, haettiin niin kuin markkinointiin apua, tavallaan otettiin suunnittelutoimisto suunnittelee nettisivuja ja tällaista kaikkea, niin kuin logoa ja muuta niin kuin aika alkumetreillä lähtien ja samoin niin kuin taloushallintopalvelut ja tämmöiset niin kuin heti ulkoistettiin ja näin. Et toki mä ymmärrän sen, että jollakin se voi olla, että sitä osaamista on ja se sen kirjanpidon voi vaikka tehdä itse tai jotain, mutta sit, niin kuin, jos se tuntuu siltä, että se vie itseltä aikaa eikä ole niin kuin, aikaa keskittyä siihen ydinosaamiseen, niin on hyvä tietää niistä kaikista asioista ja hyvä tietää, mitä tilaa ja ikään kuin kilpailuttaa ja kartoittaa niitä kumppaneita, mutta mun mielestä mä ainakin itse tykkään semmoisesta niin kuin palvelukulttuurista. Mä tykkään ostaa tosi paljon ulkopuolisia palveluita, jos ne on mulle hyvin myyty ja ne on helpottaa mun elämää, että mun aika ja meidän niin kuin Kojufilm-komppanin porukan aika säästyy siihen, mitä me osataan kaikista parhaiten tehdä. Eli niiden videotuotantojen, mainosfilmeen, mainoselokuvien tekemiseen. Täysin samaa mieltä siitä, miten se kannattaisi tehdä. Ja sitten itse ostan ulkopuolelta kirjanpidon
enkä mitään muuta. Mutta siis noin mäkin haluaisin niinku ajatella sen, mutta toisaalta mulla on hyvin vähän sellaisia asioita, mitä mä oikeastikaan voisin niinku ulkopuolelta ostaa. Valmiitten projektien kuvaukset, jos on yhtään isompi, niin sitten joku käy ne kuvaamassa. Mutta muuten meillä on oikeastaan sitten niinku siinä omassa tiimissä on silleen, että kaikilla on ne jutut, mistä ne tykkää ja nauttii, niin sitten vähän ollaan jaettu tavallaan sitä silleen, että sillä kuitenkin tavallaan sillä omalla porukalla sitä tehdään, mutta olisi erittäin järkevää ajatella aina sitä, että onko tämä aika nyt sitä, mitä mun kannattaa käyttää siihen, että mä yritän tehdä tätä ja lopputulos ei siltikään ole yhtä hyvä kuin se, että joku olisi oikeasti tehnyt sen ammattitaidolla 3 tunnissa. Niin se olisi ollut hyvin paljon järkevämpää maksaa siitä. Siinä tietyn yrityksen niin kuin varmaan perustamisvaiheessa ja niin kuin monessakin kohdassa voi varmaan olla se, että ne realiteetit on sellaiset, että ei välttämättä vaikka haluaisin voikka kaikkia palveluita ostaa niin kuin ulkopuolelta, että se kehittyy sitten pikkuhiljaa, mutta että arvottaa tavallaan sitä oman työn arvoa, että jos mä käytän tämän asian tekemiseen nyt 5 tuntia, niin voisinko mä tehdä tätä, mitä mä osaan parhaiten tämän 5 tuntia ja saada sen avulla niin kuin sitä tulovirtaa vaikka niin taas enemmän. Että tavallaan siinä mielessä ostaa niitä palveluja, että siitä kannattaa miettiä. Ja siinä ihan alkuvaiheessa, kun just on tosi niin kuin rajatut ne varat, että paljonko voi ostaa jotain ulkopuolelta, niin sit voi myös miettiä sitä niin, että onko se juttu semmoinen, mitä sä todennäköisesti tuut tarviin niin kuin toistuvasti siinä sun yrityksessä. Jos on sellainen juttu, mitä sä tarvit jatkuvasti, niin silloin se on ehkä järkevää opetella tekemään itse. Mutta sitten vaikka jotkut nettisivut, jotka sä todennäköisesti kuitenkin teet kerran hyvät ja sitten ne uusitaan ehkä parin vuoden päästä, niin ehkä sä sitten voit tilata ne joltain muulta, kun sulla ei mene siihen jatkuvasti rahaa. Niin kuin vaikka joku some, niin kuin, että vaikka sä olisit silleen, että mä en osaa käyttää tätä yhtään, niin todennäköisesti sä tuut tarviin sitä jatkuvasti, niin sit sä opettelet käyttämään sen. Tai joku ohjelma, mitä sä tarvit sun työssä jatkuvasti, niin et sit niinku oikeasti opettelee ne käyttää. Ja niinku vaikka kirjanpitokin, niin siihenkin on tosi monenlaisia erilaisia tapoja. Että mä oon ite nyt niinku tykännyt semmoisesta kirjanpidosta, missä mä teen aika paljon ite, koska se mulla on niinku hyvä ohjelma, joka opettaa mulle myös sitä mun yrityksestä koko ajan. Että kun mä teen niitä juttuja ite, niin mä näen, että aivan, että tästä nämä mun niinku tulovirrat koostuu ja tonne mulla menee rahaa, jos mä olisin vaan sillä, että tässä on kasakuitta ja teen niille jotain, niin en mä ehkä sit ymmärtäisi niin hyvin sitä, että mistä mun rahat tulee ja mihin sitä menee. Joo, toi on mullakin oli aluksi, että tein itse ne kirjanpidon, niin oppi tavallaan sen, ne perusasiat, ja kun se oli tosi yksinkertaisesti ja mulla tuli tosi vähän kuitteja, ja tosi vähän piti tehdä sen asian eteen mitään, mutta nyt heti, kun mä perustin tai aloitin tämän niin kuin täyspäiväisenä yrittäjänä, niin mä heti palkkasin sen kirjanpitäjän, koska se ei todellakaan ole se asia, mitä mä haluan tuolla hoitaa. Ja niin kuin käyttää just sen ajan johonkin kehittävämpään ja järkevämpään. Ja sitten muuten en hommaa ulkopuolelta hirveästi mitään. Mulla on tosi hyvät ystävät ja mun veli, ketä tietää tosi paljon tämmöisistä teknologia-asioista, ja he on onneksi mun tukena tässä asiassa ja auttaa aina tarvittaessa, mutta en hyväksikäytä heitä silleen jatkuvasti, mutta ihan tällaisissa yksittäisissä jutuissa niin saatan kysyä apua niiltä. Joo, sama homma itselläkin, että ainoa mitä mä tällä hetkellä ostan ulkopuolelta, niin on kirjanpito, ja siis sama homma, että on teen niin kuin alustavaa kirjanpitoa itse ja sitten kirjanpitäjä tekee lopulliset systeemit, että niin kuin itsellä ehkä sikäli onnellinen asema, että tämä mun oma toimiala on sellainen, että mä oon itse voinut tehdä itse omat logot ja ilmeet ja nettisivut, koska se kuuluu siihen mun tavallaan niin kuin ydinosaamiseen, niin se on niin kuin sikäli helppo. Jes, kiitos vastauksista. Ilmeisimmin riippuu aika paljon alasta ja muutenkin niin kuin yrityksen tai yrityksen koosta. Ja Emmiina itse asiassa vähän sivuskin tätä seuraavaa kysymystä jo, mutta mun seuraava kysymys olisi, että mistä saat vertaistukea ja saatko sitä tarpeeksi? No mä voin jatkaa tästä. Mulla on kotona, mun mies on kanssa nyt siirtynyt just
tässä kesän jälkeen niin yrittäjäksi, että kotona tulee kyllä vertaistukea ihan hyvin. Ja sitten yksi on nämä tämmöiset Facebook-ryhmät ja netissä kaikki, missä sä voit saada vertaistukea, niin on tosi hyvä. Että itse kuulun ainakin johonkin tämmöisiin naisyrittäjille kuuluviin ryhmiin, niin niistä ainakin tykännyt, että on tosi paljon saanut apua ja sitten kun lukee muiden ongelmia, niin saa myös niinku vinkkejä siihen omaan tekemiseen. Joo, mulla itsellä on perhepiirissä myös yrittäjiä, että se on ollut sellainen tärkeä ja on tavallaan ehkä se jonkinnäköinen kipinä tähän hommaan on voinut tulla siitäkin, että on tavallaan nähnyt läheltä, mitä se yrittäjyys on ja sitten toki siinä on sellaista mukavaa sparraus seuraa sitten ja sitten toki tässä nyt on erinäisiä yrittäjiä niin kuin tuttava piirissä muutenkin ja niitä on tullut koko ajan lisää, että niitä totta kai tulee vaihdettua ajatuksia ja että sikäli ihan riittävästi itsellä niin koen, että on tällaista vertaistukea kyllä saatavilla. Mun miehellä on myös ollut yritys aikaisemmin ja sitä kautta niin kuin ymmärtää hyvinkin hyvin sitä, että ne kaikki päivät ei välttämättä ole helppoja, mutta sitten taas löytää myöskin kyllä erittäin hyvin niitä positiivisia puolia siitä, että ne kuitenkin ongelmat usein on, niin kuin, että heti kun pääsee sanoa ne niin kuin ääneen, niin ne tuntuukin aika paljon pienemmältä. Että on niin kuin lähipiirissä paljon tyyppejä, joille pystyy puhumaan ja sitten se kyllä, mä en varmaan pystyisi silleen tekemään, että mä olisin oikeasti niin kuin yksin yrittäjänä. Että kyllä mulla on tosi tärkeää, että mulla on se meidän Tilakon tiimi, jonka kanssa pystyy sitten oikeasti, että vaikka olisikin sellainen projekti, jota tekee yksin, niin sitten silti, että saa siihen niin kuin tukea sit niiltä kollegoilta siinä, että pääsee vähän, että vaikka se olisi vaan ihan positiivinen ongelma joku, että ei osaa päättää jotain ihan naurettavan pientä asiaa, mutta se, että siinä on joku ihminen läsnä, niin kyllä ihmiselle ihmiset on tärkeitä. Mullakin on lähipiirissä ja perheessä ihmisiä, kenelle pystyy puhumaan, mutta ehkä tämä niin kuin kasvatusala ja yrittäjyys on niin outo yhdistelmä, että sellaisia suoria niin kuin ihmisiä, kenen kanssa siitä pystyisi kauheasti puhumaan, ei ole ollut ennen kuin nyt sitten, kun mä aloitin tuolla omissa opinnoissa, missä on tietysti ihan täysin niin kuin erilaisista lähtökohdista tähän asiaan kiinnostuneita ihmisiä, mutta että siellä kuitenkin ymmärretään tavallaan se tietty semmoinen paradoksi siinä, että on niin kuin kasvatus ja koulutus, mikä on lähtökohtaisesti kauhean kaukana rahasta, ja sitten, että haluttaisiin jotenkin sen sisällä tehdä jotain, mikä tekee rahaa, niin siihen asiaan on tosi paljon kaivannut vertaistukea, ja nyt on ollut ihana niin kuin saada sieltä, toivottavasti päästään vaan niidenkin ihmisten kanssa jossain vaiheessa näkee niin kuin kasvatusta, että ollaan vielä oltu koko ajan etänä, mutta että et todellakin sitä vertaistukea kaipaa. Itsellä kanssa just niin kuin yrittäjäverkostot jonkin verran, että niin kuin yrittäjäjärjestöt. Itse olen alusta asti ollut Suomen yrittäjien jäsenenä ja sitten jossain kohdassa enemmän saanut sieltä apua, jossain vähemmän. Et ehkä se on niin kuin tuonut yhteen sitä samahenkistä porukkaa tapahtumissa ja muissa, mikä nyt on ollut vähän erityyppistä sitten nyt viime aikoina sattuneista syistä. Sitten tosiaan ihan lähipiirin kanssa myös sparraillaan. Totta kai niin kuin, mä en ehkä osaisi tällä hetkellä kuvitella, minkälaista olisi olla ehkä ihan yksin yrittäjä, että se on niin iso tuki siinä ollut, että on se yhtiökumppani Matias siinä, kenen kanssa parraillaan. Sitten toki meidän koko työporukka on aika yrittäjähenkistä sillä, että vaikka kaikkia yrittäjiä, niin jotenkin niin kuin niitä ajatuksia aika avoimesti niin kuin käydään koko porukan kanssa läpi. Sitten tietenkin ihan vanhempien kanssa, niin kyllä sieltä saa kotiväältä kanssa tukea ja sitten vaimon kanssa tulee aika paljon sparrailtua kotona tai niin kuin lähinnä sitten käytyä jotakin juttuja läpi, mitä nyt sitten saa käydä ja voi, mutta sieltä saa aina tukea kyllä. Tähän mennessä saa ainakin. Yes, kiitos vastauksista paljon. Mulla on 3 kysymystä jäljellä, kohta päästään jalotteleen. Elikkä mennään seuraavaan. Lomaileeko yrittäjä? Kyllä. Mun mielestä tämä on just kun tuossa aikaisemmin sivuttiin jo näitä ummehtuneita stereotypioita, niin tämä on just niinku
niin kuin, onneksi on jäänyt sinne ehkä johonkin 90-luvulle, että yrittäjä on aina töissä ja yrittäjä ei ole koskaan lomalla ja mitä näitä muita hienoja viisauksia on ollut aikanaan. Mutta ehkä musta tuntuu ainakin, että nykyään on, tuntuu, että ihmiset vaan arvostaa sellaisia yrittäjiä, jotka niin kuin nostaa sen vaikka oman perheen tärkeäksi, että en ole koko ajan töissä, vaan mulla on myöskin se kotona aikaa olla niiden kanssa ja sellaista. Et ehkä sellainen tavallaan niin kuin hyvän yrittäjän stereotypia on muuttunut mun mielestä ja tosi hyvä niin. Joo, tuohon on niin kuin helppo jatkaa just samoja ajatuksia, että tuntuu silti just vaikka siellä yrittäjäverkostossa tai jossain napottumassa, tai jos menee perehtyy lukemaan jotain somekeskustelua, niin kyllähän se vieläkin tuntuu kuitenkin joissain piireissä, että heti vähänkin niin kuin vanhemmat yrittäjät monesti, niin ne on vieläkin sitä koulukuntaa jonkin verran, että et sä oikein mitään, jos et sä tee niin kuin pitkiä päiviä. Joo, on vähän liikaa rahaa, kun niin, voi pitää lomaa. Niin, ja kaikkea niin kuin just, että mun mielestä sehän se, ainakin tämä on henkilökohtaista, koska sehän voi olla se jonkun ajatus, että se yrittäjyys on sitä, että on aina töissä ja näin, mutta itsellä ainakin se yrittäjyys on just sitä, että sitä varten on valinnut sen, että siinä on se vapaus, ja voi määritellä sen, että koska pitää lomaa, jos asiat on organisoitu niin, ja voi pitää vaikka vähän pidemmän loman tai jaksottaa niitä just sen niin kuin mukaan. Ei aina mahdollista, mutta yleensä jos jotain haluaa, niin sen saa niin kuin mahdolliseksi, että kyllä tässä ollaan niin kuin joka vuosi nytkin niin kuin lomat pidetty. Ja tavallaan on saanut sellainen tietynlainen vapaus siihen tekemiseen. Että voi jopa joskus jaksottaa työpäivän niin, että tekee tietyn ajan töitä ja sitten tekee vaikka jotain pientä vapaa-ajan tekemistä välissä. Ja sitten jatkaa vaikka pienen pätkän töitä, mikä kellekin sopii parhaiten. Ja totta kai tämä on toimialasta riippuvaista, että jokuhan voi heti ajatella, että ei onnistu meidän toimialalla ja näin, mutta ei välttämättä hoitotyössä tai jossakin voi joku pidempä tässä käydä uimassa välissä tai muuta, niin kuin, mutta ne on taas niitä ammatinvalintakysymyksiä. Mm. Joo, kyllä varmasti niin kuin se organisointi ehkä siinä ja sitten itse ainakin pyrkinyt siihen, että tavallaan niille projekteille, mitkä vaikka on kesken, niin infoa muutama viikko aikaisemmin jo, että, tai vaikka viime kesänä infottiin jo toukokuussa, että näinä viikkoina on niin kuin vain ainoastaan semmoinen SOS-hätäapu, että jos oikeasti kehtaat soittaa näiden viikkojen aikana, niin autetaan, mutta että nämä viikot me pääosin lomailemme. Ja eihän sieltä silloin niinku, niiden viikkojen aikana niinku, tulikohan yksi joku sellainen, mihin vaan riitti, että vastasi, että juu, kyllä, tehkää juuri noin. Et sitten myöskin, no mä ehkä itse stressaan vähemmän, jos mulla on siellä kuitenkin siellä mailin poissaolo vastaajassa se, että jos on hätätilanne, niin kun pistä tekstari tähän numeroon, että mä tiedän oikeasti, ettei nyt missään tapahdu mitään hirveyksiä, mutta organisoinnista se on kiinni ja on ihan supertärkeää oikeasti saada ne lomat. Joo. Ehkä tuossa vielä niin kun, mulla tuli niin kun mieleen vielä jatkoa sitä, että se ei, niin kun, sehän monesti ei ole niin kun mitenkään tuottosampaa, jos tekee pitkiä päiviä tai ei pidä lomaa, vaan yleensä se on paljon tuottosampaa, että antaa niin kuin aivojen vähän välillä jäähtyä ja sitten pitää lomaa ja saattaa niin kuin joku asia ja käsitys jostain asiasta muodostua ihan eri tavalla sen jälkeen. Se on ehkä niin kuin huono kalenterihallintaa myös, jos joutuu olemaan aina töissä. Se on niin kuin normaalia. Silloin on organisoinut sen kalenterin väärin mun mielestä. Joo, ja tuossa just toi ammatinvalintakysymyksestä tuli mieleen, että sekin, että jos tykkää tosi paljon matkustella ja tämmöistä, niin jos sä pystyt tekemään työt pelkästään läppärillä, niin sekin, että sä pystyisit olemaan useamman kuukauden vaikka ulkomailla ja samalla pyörittää sitä yritystä. Niin itsellä ainakin, vaikka nyt olikin niinku sivutoimisena yrittäjänä tuossa talvella, mutta me oltiin 3 kuukautta Uudessa-Seelannissa ja mä sain sitten pyöritettyä sitä kuitenkin sieltä käsin myös ihan yhtä lailla, niin se on myös semmoinen, minkä voi ottaa huomioon, jos tykkää tästä matkustelusta tai lomailusta, tai että minkä sitten valitsee. Mulla tuli ehkä sellainen vielä mieleen, että jotenkin tuntuu, että kuitenkin siinä varsinkin sen yrityksen perustamisen niin kuin alkuvaiheessa, niin jotenkin oli niin kova se drive ja semmoinen halu,
tehdä sitä asiaa. Et se kiinnosti niin paljon, että siihen halusi käyttää tosi paljon aikaa ja teki aika pitkiäkin päiviä ja sitten niitä asioita miettiä ja sparraili varsinkin sen yhtiökumppanin kanssa siinä ja näin. Niin en mä sitäkään niin kuin näe mitenkään vääränä varsinkin siinä alkuvaiheessa, että sitä alkuinnostusta ja totta kai se innostus niin kuin säilyykin ja näin, mutta niin kuin, että sitä käyttää niin kuin hyväkseen ja tekee vaikka siinä alussa, jos siihen on mahdollisuus. Että kunhan muistaa sen, että ei, niin kuin, ei polta itteensä loppuun, että muistaa huilia välillä ja silleen. Mutta että, niin kuin, mun mielestä sitä voi käyttää myös semmoisena niin kuin alussa voiman, että silloin jaksaa hyvin siinä, mutta jos se menee, jää niin kuin se moodi päälle, että tekee koko ajan vaan vuodesta toiseen ja huomaa, että on ympäripyörätä päivää, niin, silloinhan siinä ei ole enää mitään järkeä. Mä oon useasti sanonutkin, että jos mä olisin aloittanut yrittäjänä ennen kuin mulla oli mun tytär, niin mulla olisi lähtenyt varmaan niin kuin ihan lapasesta, että mä en olisi kyllä ehkä niin kuin lopettanut. Mä välillä siis esimerkiksi teen niin, että mä ihan tarkoituksella oikeasti jätän läppärin töihin työpäivän päätteeksi, että mä en voi avata sitä kotona, jos on joku semmoinen, että sormet syyhyäisi tehdä jotain. Eli tavallaan vähän niin kuin pakottaa itsensä pitää niitä taukoja silloin, kun olisi ehkä liian kova draivi tehdä jotain. Joo. Ehkä sellainen nopea huomio vielä, että siis vaikka toi, että jos että niin kuin lomailija kuin yrittäjä, niin mielestäni on hyvä tässäkin kohtaa niin kuin tajuta se, että kukaan ulkopuolinen ihminen ei niin kuin sano mulle, että miten mun pitäisi toimia tavallaan. Että siis, et jos joku asiakas on sitä mieltä, että mä en, että mun pitää olla aina töissä ja mä en saa pitää lomaa, niin ehkä mun firma ei ole sitä asiakasta varten sitten. Että ei mun tavallaan niin kuin tarvi kuitenkaan, tai minä päätän sen, miten mun yritys toimii, eikä kukaan muu. Että se on ehkä se yksi yrittäjyyden kuitenkin pointti. Jes, haluatteko lisätä vielä jotain? Tässä tuli aika selväksi kanta tähän kysymykseen, että yrittäjä lomailee kyllä. Ja niin kuin sanoit, niin tämä on ehkä yksi semmoisista, sanoitko, ummehtuneista stereotypioista, niin se kyllä pitää paikkansa, että sen voi heittää romukoppaan. Sitten yksi kysymys liittyisi vielä yrittäjyyteen käytännössä. Ja täällä olisi tämmöinen kuin, mitkä ovat yrityksen kiinteät kulut? Ja mihin joka kuukausi menee rahaa? Eikä niin kuin jos ei halua, niin ei tarvinnut mitään euromääriä tarkalleen kertoa. Mutta ehkä toi, että mihin sitä joka kuukausi menee? Mulla menee kirjanpitoon, puhelinlaskuun, toimitilavuokraan, yöllimaksuihin. Sitten, no jos nyt jyvittää jotain tällaisia yrittäjien jäsenmaksuja tai vakuutuksia joka kuukaudelle, niin kuin jotkut matemaattiset ihmiset tekisivät, niin sitten niihin, mutta mulle ne on sen kuukauden kuluja, missä ne tulee. Joo, se ehkä niin kuin, no se toimitilavuokra nyt on niin kuin yksi semmoinen niin kuin isoin könttä ja sitten se yöllimaksu, mutta sitten taas ne on kuitenkin pakollisia. Joo, samankuuloisia ainakin myös. Mm-hmm. Joo, meillä on toimitilat on Tampereella ja Helsingissä. Et toimitila tietenkin varmaan isoin on ehkä toi niinku palkka. Et totta kai kun se koko porukan palkka, onko kulu oikea sana? Kyllähän se on. Kyllä se on. Mutta niin, se on ja se on tärkeä. Sitten vakuutukset kannattaa olla kunnossa. Kannattaa olla kunnossa ja sitten erinäköisiin ohjelmistoihin meidän alalla saattaa olla lisenssejä ja kaikki niin kuin nyt me ollaan coworking tilassa tällä hetkellä, niin ei ole eriteltynä tällä niin kuin ennen oli sitten meillä oli siivous ja netti ja sähkö ja kaikki oli erikseen, nyt me niin kuin ollaan siellä Movin tiloissa niin siihen kuuluu niin kuin ikään kuin samaan jäsenmaksuun aina kaikki toi, että se menee siinä mielessä tavallaan kätevästi, mutta kyllähän jos ne haluaa pilkkoa, niin kaikkiin noihin ja moniin muihin pieniin juttuihin. Siinä on pari pikkujuttua vielä lisäksi, että miten sitä menee. Mutta yleensä semmoisiin asioihin, mikä kuitenkin sitten helpottaa, että monesti ne tuo sitten jotain lisää. Joo, itse työskentelen kotoa käsin, niin mulla ei toimitilahommaa ole sinänsä, että siis kuukausittaisia menoja on nyt siis just yölli, netti, puhelin, ohjelmistolisenssit, joo. Ja siinäpä nyt periaatteessa on ihan niin kuin jatkuvasti juoksevat kulut.
mä haluan ehkä lisätä vielä meidän alalla toi, ja niin kuin liippaa teitäkin, niin että meillähän tietenkin toi kalusto on sellaista, että kamerakalusto, valokalusto, kaikki, niin sehän kehittyy aika kovaa vauhtia ja sitä pitää aina välillä päivittää. Et nytkin ostettiin vähän aika sitten uusi kamera ja vähän uutta valokalustoa. Et ei ja hirvittää sanoa edes niitä hintoja, mitä kaikki tietää. Ja sitten kyllä aika hyvin niinku, niillä pärjää yllättävän pitkään tuollaisella vaikka elokuvakameralla. Et se, me ollaan niinku viimeisin tuollainen isompi kamera ostettu tosiaan 2013. Et se on niinku aika mun mielestä pitkä tuollaisessa niinku elektroniikassa tavallaan se aika jo, kun me ollaan sitä käytetty. Ja toki tietyissä jutuissa ollaan sitten vuokrattu ulkopuolelta ja nyt tehtiin sitten niinku taas vähän investointeja sen suhteen. Et se on tietenkin yksi semmoinen asia meidän toimialalla ainakin. Mutta en voi silti verrata vaikka just niinku mitä Mikko heitti aikaisemmin, mä muistan mihinkä vertasit, että jos perustat vaikka konepajan, niin kulut saattaa olla erityyppiset jossain aikaisemmassa, just mitä viittasit, niin jos meidän pitäisi ostaakin vaikka joku NC-sorvi tai joku jyrsin jonnekin, niin ne hinnat voisi olla, ja ne ei olekaan enää kymmeniä tuhansia, vaan ne saattaa ollakin satoja tuhansia tai miljoonia, että siitä toimialasta ei ole taas kokemusta muuta kuin asiakkailla nähnyt joskus niitä erinäköisiä investointeja, että periaatteessa ei mitään hätää, ei pieniä kuluja kuitenkin. Joo, samoja. Et mäkin työskentelen kotoa, niin ei tule vuokrakulua, mutta muuten aika pitkälle samoja juttuja. Jes. Voidaan mennä eteenpäin, ellei jollain ole vielä lisättävää, että mitkä ovat yrityksen kiinteät kulut kuukausittain. Eiköhän siinä tullut niitä aika hyvin. Ja nyt on viimeinen kysymys. Eli onko teillä jotain, mitä te haluaisitte kysyä muilta panelisteilta? Heitän pallon teille. Saatte esittää kysymyksen, jos tulee mieleen. Muut voivat siihen yrittää vastata. Yes. Mä voisin kysyä sellaisen positiivisen kysymyksen, että mitä osaa yrittäjyydestä, et mistään hinnasta vaihtaisi pois? Onko tämä nyt niinku kaikille, että tästä saa heittää? No kyllä mulla on ainakin ehdottomasti varmaan se, ihan jos pitää yksi asia valita, niin on se semmoinen vapaus ja tietynlainen itsemääräämisoikeus, että kyllä se on ehkä se, mitä en tästä vaihtaisi pois. Mikko vei tuon mun vastaan. Kannattaa olla nopea. No mä voin tuon lisäksi nyt sanoa, että mulla on se luovuus ja sen kehittäminen, että se on semmoinen, toki kokin työssä on sitä saanut käyttää, mutta nyt ihan eri tavalla. Ehkä just niin kuin itsensä toteuttaminen ja se tietty jännitys siinä, mikä tulee, niin se on aika hieno fiilis kuitenkin, mikä niin kuin vie eteenpäin vielä niin kuin sen lisäksi, että semmoisia lisäyksiä vielä. Komppaan kyllä molempia. Että ehkä toi omassa yrittäjyydessä on vähän se semmoinen niin kuin yhteiskunnallinen vaikuttavuus, mitä mä en varmasti niin kuin yksilönä tai pelkästään palkkatyössä pystyisi millään kauhean helposti aina vaan niin kuin saavuttamaan samanlaista. Että kuitenkin tiedän, että tosi moni ihminen on niin kuin yleisesti kiinnostunut koko seksuaalikasvatusaiheesta jotenkin tasaseksin kautta. Ja nyt esimerkiksi sitten monet tekee tasaseksistä inspiroituneena vaikkapa omia opinnäytetöitään, jolla sitten taas on varmasti niin kuin vaikutusta moniin ihmisiin. Ja sitten taas, jos puhutaan vaikka, että mä käyn kouluttamassa toisia opettajia, niin niillä on taas hirveän suuri vaikutus niin kuin tosi moneen oppilaaseen. Niin sitäpä en olisi ehkä saanut millään muulla tavalla kuin tämän yrittäjyyden kautta. Mä voisin Heikiltä vielä kysyä sellaisen tosiaan, että sä oot ainoa meistä, kellä on ilmeisesti ihan palkollisia töissä. Että kuinka iso kynnys alun perin oli palkata se ensimmäinen niin kuin palkkatyöntekijä teille? Joo, toi oli hyvä kysymys. Siis tuohon törmää aika usein itse asiassa, kun mietitään sitä niin kuin yrityksen kasvattamista ja kehittämistä, niin ei se mikään ihan hirveän iso kynnys ollut, että kyllä sitä tuli niinku mietittyä näin, mutta
se meni niin kuin aika jännästi meidän tapauksessa, että me tosiaan kun me perustettiin yritys ammattikorkeakoulun tokana vuonna ja valittiin se osakeyhtiön muodoksi ja alettiin pikkuhiljaa tekemään niitä töitä osittain koulun ohella ja se niin kuin vähän niin kuin livahti siihen, se alkoi kasvaa pikkuhiljaa sitten niin kuin tulorahoituksen avulla, että pikkuhiljaa tehtiin ne töitä, eikä ollut semmoista painetta, että ei niitä, just niitä, mitä äsken puhuttiin, kiinteitä kuluja, ei ollut niin paljon, että tarvitsisi tulla tietty määrä rahaa joka kuukausi pakollisesti sinne, että homma pyörii. Siinä oli tietty vapaus. Ja totta kai sitten, kun tuli työharjoitteluiden aika, niin itse kävin yhdessä elokuvassa työharjoittelussa ja osa porukasta oli vähän muuta, osan harjoittelusta suoritin sitten omassa yrityksessä. Niin, että yhtiökumppani Matias oli mun harjoittelunohjaaja. Ja sitten taas kun Matias suoritti harjoittelun, niin mä olin Matiaksen harjoittelunohjaaja. No sitten muutama muu tyyppi sitten, olikohan meidän samalta luokalta, oltiin niin kuin medianomikoulussa, niin audiovisuaalista mediaa ja viestintää luettiin, niin halusi sitten hakea meille harjoittelua. Ja otettiin sitten harjoitteluun meidän luokalta pari luokkakaveria. Ja sitten sen kautta, sen harjoittelun jälkeen oli aika luonteva, kun oli ihan tuttu kaveri, se oli niinku luokkakaveri tällainen näin. Niin se oli niinku tosi helppo kynnys silloin palkata sitten ensimmäiseksi työntekijäksi. Tarvittiin palkata kaksi kerralla silloin. Ja kyllähän me niinku sitä alkuvaiheessa ekoina vuosina kasvatettiin ehkä silleen, että se malli ei välttämättä ollut oikea. Että ollaan niinku monta kertaa muovottu sitä sen jälkeen. Että meitä taisi olla niinku tokana vai olikohan meitä kolmantena vuonna, taisi olla 7 silloin jo niinku yhteensä ja se malli koettiin silloin ehkä vähän, siinä ei ollut kaikki palaset niinku kohdallaan siinä meidän liiketoiminnassa silloin. Ja siinä mentiin monen mutkan kautta, että tässä 8 vuoden jälkeen nyt meitä on se 7 ja nyt oikeastaan aika nousujohteisesti mennään, että on niinku tuloksellista toimintaa ja niinku sillä jalat maassa mennään, mutta kasvetaan. Et ehkä meidän tapauksessa meni noin harjoittelun kautta ja harjoittelijat oli luokkakavereita. Ja ne palkattiin. Eli se oli niin kuin hyvin sillei, meni niin kuin omalla painollaan jotenkin. Mutta ehkä niin kuin vinkkinä siinä, että en mä lähtisi sitä ihan hirveästi niin kuin miettiin niin kuin liikaa, siis sitä henkilön palkkaamista. Että olisin halunnut täydentää tähän jonkun vielä, mutta ei lähde. Mulla olisi kysymys. Tavoitteleeko yrittäjä aina niin kuin jotenkin sellaista seuraavaa vuorta? Et kun se on yhdelle kavunnut, niin onko siinä vieressä aina joku suurempi? Kyllä kai siinä on pakko joku kukkulaulla. Koska kyllä siihen kuitenkin, kun se halu niin kun kehittää ja tehdä niin kun vielä paremmin, niin kyllä se siinä kuitenkin koko ajan on läsnä, niin kyllä se aika tylsäksi kävisi, jos koko ajan tekisi tavallaan sitä samaa tasoa. Ei sen tarvitse välttämättä olla isompi, mutta sen tarvitse olla erilainen, niin että se ei ole koko ajan se sama. Niin kyllä mäkin jotenkin näkisin ehkä enemmän just sellaisena niin kuin itsensä kehittämisen ja kehittymisen asiana, ettei se välttämättä ole sellaista, niin kuin, sellaista kunnianhimosta niin kuin huipuille ryntäämistä, vaan ehkä enemmän just sellaista niin kuin jatkuvaa semmoinen matka tai sen tyyppinen ajatus. Mulla tulee ehkä se tosta, että sehän voi olla vaikka eka tavoite just se joku tietty kauppa tai joku saada aikaiseksi tai joku mitä se yritys saavuttaa ja sitten vaikka just se ensimmäisen työntekijän palkkaaminenhan voi olla vaikka semmoinen yksi, mutta yleensä sitten kun on niinku saavuttanut sen jonkun itselle sen hetkisen semmoisen niinku pisteen, niin sitten taas on hyvä olla mielessä just se seuraava, että siinä mielessä kyllä on hyvä niinku asettaa pitkän aikavälin tavoitteita ja sitten vähän välitavoitteita sinne, mutta välillä sen niinku huomaa, että semmoinen asia, mikä on niinku joskus ollut semmoinen, että tavoittelee, niin se vähän niinku huomaamattakin on saattanut toteutua. Eli
Mun mielestä ihan hyvä sit välillä pysähtyä myös vähän juhliin ja miettiä niitä ja silleen niin kuin porukalla fiilistelee onnistumisiakin. Sekin on tärkeää. Joo, niitä alkaa aika nopeasti pitää sellaisina itsestäänselvyyksinä, että et sitten kun taas vähän palaa ajassa taaksepäin ja miettii, että itse asiassa tämä oli mun niinku tavoitelistalla vasta jossain tulevaisuudessa ja sitten et oikeasti niinku muistaa nauttia siitä onnistumisesta silloin kun se tapahtuu, vaikka se tapahtuisikin vähän huomaamatta. Joo. No, mulla oli kysymys, tähän nyt on aika monta kertaa vastattukin, mutta mä nyt kysyn vielä, jos tulee jotain lisää. Että kun mulla on nyt tämmöistä yksinäistä puurtamista ja mulla ei sille ole ketään, keltä kysyä mielipidettä, niin mä haluaisin vaan kysyä, että mikä siinä niin kuin on. Tai mitä se merkitsee, että sulla on se joku toinen, joku tiimikaveri, keltä kysyy. Mulla ainakin tulee niinku tossa ehkä mieleen, että just kun on perustanut silleen sen yrityksen, että en ole ollut niinku yksinyrittäjänä koskaan, niin en osaa ehkä kuvitella sitä, mutta en niinku näkisi välttämättä itseäni yksinyrittäjäksi. Arvostan tosi paljon yksinyrittäjiä ja kaikkia yrittäjiä, mutta niinku, et kyllä se on niinku tosi iso voimavara, että pystyy, et on vähän erityyppistä osaamista ja pystyy sparrailemaan just niitä asioita niinku vielä ehkä helpommin. Mikä oli kysymys? Et mitä merkitsee, että on joku kenen kanssa palvotella ideoita? Kyllä se merkitsee tosi paljon ainakin itselle. Et se on tosi iso etu siinä. Joo, kyllä mun läheiset joutuu varmaan aika paljon enemmän. Varmaan esimerkiksi meidän mummi sai aika usein jonkun onnistuneen palaverin jälkeen puhelun. Mä tiesin, että se on ainoa, joka vastaa keskellä päivää. Jee, mä olin tuolla ja tuolla, ja se meni hyvin. Eli nyt tavallaan hän varmaan mielellään haluaisi, että edelleen soittaisin hänelle, mutta että nyt ne myöskin, että siinä saa tukea niihin niin kuin heikompiin hetkiin, mutta sitten myöskin, että se ilo tuntuu ehkä, niin kuin, kun sitä pystyy hehkuttamaan jonkun kanssa, että me onnistuttiin, niin sitten se jotenkin ehkä vähän vielä kasvaa, kun sitä ei tarvitse yksinään vaan tuuletella. Mä uskon, että se on itsekin tällä yksin yrittäjänä, niin mä uskon, että se on myöskin aika pitkälti sellainen niin kuin ihmistyyppikysymys, että tavallaan minkä tyyppistä niin kuin sitä perusarkea kaipaa. Et jos miettii vaikka omaa asemaa niin kuin työyhteisöissä, joissa itse on ollut, niin on kuitenkin itse sellainen aika vetäytyvä tyyppi, että se on ollut hyvin sellaista, niin kuin, vaikka on tehty tiimeissä ja kaikkea, niin mä kuitenkin tykkään sitä, että se mun oma työ on sellaista aika rauha, niin kuin yksin rauhassa tekemistä, mutta se on ihan riippuu täysin ihmisestä. Juurikin ihmistyypistä olin minäkin sanomassa, että nyt kun olen taas tuolla niin kuin ihmisten parissa suurimman osan viikosta, niin kyllä mä siellä huomaan, että se on sinänsä niin kuin mun paikka, että mun täytyy itse löytää, niin kuin, en tiedä siis yhtään, että minkälainen työnkuva mulla on vaikka 3 vuoden päästä, että kuinka iso osa yrittäjyys ja kuinka iso osa palkkatyötä on niin kuin sitä mun viikkoa. Mutta kyllä mä ainakin nyt jo sen tiedän, että jos mun yrittäjyyteni pysyisi tosi vahvasti semmoisena jotenkin niin kuin just yksin yrittämisenä ja enemmän tuommoisena koulutustyyppisenä, mikä on pitkiä suunnitteluaikoja sitten niin kuin joku keikka, niin mä en jaksaisi sitä ihan loputtomiin niin, että mä olisin vaan yksin, kun mä oon liian sosiaalinen siihen. Sitten mä huomaan, että mä jotenkin alan mennä semmoiseen, että mä just roikun jossain somessa ihan hirveästi, koska kaipaan niinku sitä, että kyllä mä voisin niinku puhua jotain. Niin, että toisaalta se on tosi hyvä myöskin, että kun kokeilee niitä erilaisia polkuja, niin sitten löytää itsestään sen, että okei, tää ei ole mulle. Että jos mä vaikka haluan olla vielä enemmän yrittäjä kuin mä oon nyt, niin sitten mun ehkä pitäisi löytää paikkani jostain semmoisesta niinku toimistosta, missä on muitakin yksinyrittäjiä, että on edes jonkunnäköinen semmoinen, että okei, tehdään tässä yhdessä, vaikka kaikki tekee omaa juttuansa. Niin. Onko jollain vielä kysymys vai lopetetaanko? Yes. Elikkä kiitos kaikille seuraajille ja erityisesti meidän panelisteille. Te voisitte nyt antaa itsellenne aplodit, te sekä meidän kolme täältä järjestyshenkilökuntaa, niin kun meillä ei ole yleisöä, niin antakaa aplodit itsellenne nyt.
Hyvä. Yes. Ja jos tykkäsit tapahtumasta, niin kannattaa ottaa Y-Kampus seurantaan Facebookissa, Instagramissa ja Snapchatissa. Varmaan järjestetään jotain vastaavaa jatkossakin. Mutta joo, tämä oli tässä tällä kertaa. Kiitos vielä ihan tosi paljon kaikille. Mun mielestä meillä oli ihan huiput keskustelut. Kyllä, tai teillä oli siis oikeastaan. Hyvä, kiitos. Kiitos. Kiitos.